This is Respawn Podcast, your favorite entertainment breakout for video games and movies. Tervetuloa mukaan Respawnin podcastin 15 jaksoon kuuntelemaan puhetta peleistä, leffoista, sarjoista ja epärelevanteista aiheen ohimenevistä tyhjänpäiväisistä topikeista. Tänään palaamme ajassa aina 1980- ja 90-luvuille first person shooter -pelien alkutaipaleille ja kapuamme aiheessa pikkuhiljaa myös kohti nykypäivän FPS-urmeilua. Pilkullisen studiomme hämärässä istuskelevat tuttuun tapaan Tampereen konkreettisin säteilyvaara Juha-Matti Lepänhaara, terve. Terve. Ja aina myös mukana kahden paikan verran syövä Marimekon eläköön elämä kuosin tunkeutunut tullineuvos suoraan Suomen sydämestä, eli Kälviältä, varsinainen taikurismies ja lenkkeilijä Kristall Eloluoto. No niin, kiitos. Lisäksi me olemme saaneet jälleen kerran ihan oikeaa viisautta mukaan konkkaronkkaan, sillä jakson special erikoisguest vieraana mukanaan pitkälinjan lehti ja televisiotoimittaja Simo Ahte Heippulis. Heippulis, hyvää iltaa. Oli pakko tuossa vilkaista taaksepäin, kun sanoit, että on viisautta saatu mukaan. Että onko täällä joku muukin, mutta ei joo, ole. Siis, mäkin katselin tuonne. Niin, että missä. Mut joo, joka tapauksessa hei vaan kaikille. Heippa. Ja yksi puuttuu joukosta, se on nimittäin ihmispostiennakko, Juhani Kakko. Joka ihmisen hani sydämessä, niin. Juhani. Aivan. Joo, Juhani Kakolle kävi joku insidenssi. Hänellä on kehossaan alilämpöä. Mies on ollut joko liian pitkään uimassa, jääkylmässä vedessä tai mitä muita vaihtoehtoja. Hän on raskaana, hän on anoreksinen. Joo. Ja jos se nyt tarpeeksi lakritsi. Aivan. Onko teillä ylilämpöä tai alilämpöä? Joo, mulla itse asiassa on sit ylilämpöä, jonka mä nyt äsken laskin tämmöisellä valkoisella pillerillä. Mulla ei ole mitään. Mä oon terve. Olisi hyvin paljon ollut mahdollista, että mä olisin ehkä tänään pienessä lämmössä, mutta en ollut kuitenkaan. Mäkin olisin mukavasti tämmöinen kuin medium. Medium lämpötila. Joo. Tuntuu ihan, siis ihan mukavasti menee elämä. Medium, chaotic neutral. Niin, kaikki on ihan ok. Yes. Ei hyvin eikä huonosti, ihan ok. Kyllä, tasainen no niin. Suomalainen niin. Harmaus. Niin, eipä tässä nyt kytkä vielä. Lonkerovälinen keho. Niin, lonkerovälinen mieli. Kyllä. Ennen kuin mennään päivän havuntuoksuisen pääaiheen kimppuun, niin otetaanko kuulumiskierros? Respawn Podcast. Jusku, vanhana aloittajakonkarina, niin aloita sinä. No, mäpäs kuulen aloitan ja mulla on tässä mysteeripullo. Yes. Jonka sillä oli viikkoaikaa se, vaimoni oli viikkoaikaa tämä homma. Hän hommasi sen tuossa noin 20 minuuttia sitten, mutta paremmin myöhään kuin ei milloinkaan. Okei, hei, unboxataan tästä heti. Tämä on pullo. Tässä on korkki. Tässä lukee... No. Clubmate Cola. Cola juoma. Vanha Clubmate. Kyllä. Korkki auki. Ai että. Hienoja ääniä. Oli muuten hieno toi rapina tuossa äsken. Joo, se tulee foliosta. Aivan mahtava. Ai että, Clubmate Cola. Tämä on uusi mun Cola-suosikki. Menee se suoraan kärkeen, koska noin Monsanton pirulliset myrkkyvedet, ne ovat niin helvetin makeita ja ne koukuttaa. Mutta kyllä mä uskon, että nyt mä vaihdan tähän ehkä Club Mate Colaan ja alan niin sanotusti hipsteröimään. Siis klubiystävän kolaan. Mm. Mä alan klubbailemaan. Hommaan Hawaii-paidat takaisin muotiin ja alan vaan nytkyttää silleen niska. Mä nytkin nytkytän vaan, näetkö te? Nähdään ihan selvästi, joo. Just näin. Joo. Kyllä. Tämä on joku mahtava fiilis. Fantastiset muuvit. Kyllä, mutta mä oon varsinainen alkoholisti, mä avaan tähän myös toisen vähän alkoholia sisältävän juoman myös. Mikä sikka on? Tällainen laitilla virvoitusjuoma tehtaan. Persevatsaystävällinen laitilan kukkopils, 4,5%. Mm. Aita hyvä. Ja jos ei homma menisi, mulla on tässä vielä kolmas, no ei mulla kolmatta. No niin. Joo, mitäs mä oon touhunnut? Mä en ole tässä oikeastaan sen erikoisempia nyt touhunnut. Mä en oikeastaan pelannutkaan hirveästi muuta kuin Anthemia ja Division 1. Tämä on tässä nyt jauhannut. Ja kyllä, kuulitte oikein, Anthemia on tullut jauhettua. Miksi ihmeessä? Jostain kumman syystä mä haluan päästä sinne endgameen ja
todeta, että se, on, että se todella on sitten se endgame, se kaikkein huonoin osa-alue koko pelissä. Jonkinlainen masokismi vaivaa. Onkohan sitten joku loinen sisällä tai joku, joka määrittelee sitten nämä mun käyttäytymisen, en tiedä. Ja sitten sitä Divisionia pelattiin, kun me sun kanssa Kristalla. Joo, mehän ollaan sitä jauhettanut vähän muutamana iltana. Joo, kun me sitten Division 2:sta tehtiin se beta-hässäkkä, niin pitihän se ykkönen sitten hommata. Josta, hyvä, minä aasisiltaan. Pelasin 2:sta, ostin 1:sen. Mm. Joo. Näin se teki. Sitä on tässä pelattu, ja sitten aina vahva Rust toksisilla servereillä, toksisilla teini-ikäisillä. Puberteetti-fiilareilla vai? Just, kiitoksia. Tämä on just tätä hain. Joo, tämmöistä näin. Elokuvapuolelta olen katsonut elokuvan, kyllä. Oho. Ja katson tämän uuden Clint Eastwoodin. Niin. Siis Clint Eastwoodin uuden The Mule-elokuvan, eli hän on ohjannut sen ja tuottanut ja vielä näyttelee pääosaakin siinä. Jumalauta, se on vanha! Se on vanha. Siis mä en ole niin paljon ryppyä nähnyt ihmisessä, että niitä on pakko jossain postumisti lisätty digitaalisesti siihen. Siis se on aivan mieletön. Mutta jumalauta, todella hyvä leffa, hyvä näyttelijäsuoritus. Ai, oli hyvä leffa. Oli hyvä leffa, tykkäsin. Katsotaan, mulla on semmoinen muistikuva, että mä oon joskus oiko lukenut tämän Juhani Kakon version tästä. Katsotaan, hän antoi 2,5 tähteä. Joo, mutta hän onkin kipeänä. Niin on. Niin. Terveisiä sinne sohvalle vaan. Clintillähän oli, siis sehän oli jo tuossa Armoton elokuvassa, niin siis niin mielettömät uurteet, että ajattelee, että voiko siitä enää pistää siis pahemmaksi. Mutta siis kyllä. Ilmeisesti on mahdollista. Voi. Mitä siitä on aikaa siitä leffasta? Siis Clint Eastwood on nyt 88-vuotias. Niin. Vaatimattomat. Ja se näyttää 98-vuotiaan, tai 198-vuotiaan. Siis se on Jeesuksen vanhan näköinen siinä. Mutta siis mikä näyttelijä? Tämä oli todella erikoinen. Se oli vähän semmoinen badass, mutta ei kuitenkaan badass, mutta kuitenkin ihan vitun badass, mutta ei kuitenkaan semmoinen. No ei se nyt voi olla mitenkään semmoinen väkivaltainen, koska ei hyvä, että se jaksaa autoon nousta koko äijäkin, mutta ne linerit on aika hyviä, mitä se päästää suusta. Joo. Hyvä leffa. Tykkäsin kovasti. 15. päivä maaliskuuta kävin katsomassa Logomolla Turussa Kingston Wallin keikan. Voin sanoa, että Could It Be So soi vieläkin päässä. Siinä on hieno orkesteri. Kyllä, siinä, se oli mahtava se keikka. Siinä oli alkuperäisen Jukka Jylli ja Sami Kuoppamäki, ja sitten oli Herzen Brothersit siinä. Ja ei kyllä yhtään vetänyt kylmäksi, että siinä oli Herzen Brothersit, että ihan täydet 5 pistettä heille. Ja se oli mahtava se Stacey, siinä oli keskellä intialainen matto. Ja kukaan ei mennyt missään vaiheessa siihen matolle, ja kaikki jätti sen maton, koska se oli Petri Wallin paikka. Petri Wallihan oli Kingston Wallin perustaja, joka perustivat Jukka Jyllin kanssa vuonna 1987 Töölössä. Ja silloin jo Petri Walli sanoi, että hän aikoo tehdä 3 albumia, sen jälkeen tappaa itsensä. Ja Kingston Wall teki 3 albumia ja hän tappoi itse. Eli niin kuin saarnasi, niin sanotusti. Niin hänellä oli sitten tämmöinen kunnianosa. Olisiko se ollut hänen 50-vuotispäivä itse asiassa ylihuomenna, jos mä nyt ihan näin. Se on vähän niin kuin juhlitti hänen 50-vuotissynttäreitä siis samalla. Ja se oli niin siisti kunnianosoitus, kun se keskellä oleva matto, se oli ihan tyhjä, semmoinen iso intialaismatto. Ja sitten ne vaan soitti sen sivulla vaan. Se oli kylmät väreet. 10/10. Yes, hyvä. Siinä on mun elämäni. Ihan mielenkiintoiselta elämältä. Kyllä. Joo. Ei tätä tämmöistä aina ole. Todella. Eikö? Tapahtumasta toiseen. Joo, kyllä Kingston Wallista Queeniin ja niin poispäin. No mennään sitten Simon. Simon, mitä löytyy juomatarjottimelta ja sitten oletko kattanut leffoja tai pelaillut jotain pelejä viime aikoina tai viime vuosikymmeninä? Viime vuosikymmeninä olen jotain tuosta pelannut ja katsellut. Katsotaan, mä otan tuon tölkin tuosta, niin sitä ottaessani niin voisin kertoa tällaisen tähän itse asiassa päivän teemaan liittyen, niin eräällä tavalla tuossa eilen illalla, sanotaan 10 aikaa illalla, niin tuli sellainen, että voisi jonkun leffan tuosta vielä katsella Netflixistä, ja kävi sillä tavalla, että osui siellä listalla silmiin tuo Doom-elokuva, siis jossa on tämä
Dwayne Johnson. Oi, vanha kunnon duumi. Tiedätte tämän, tämän tota klassikko-elokuvan, ja katselin sen siinä sitten. Silmät verisenä. Silmät oikein klassikko. Joo, siis silmät lähes verillä. Siis tota, mä ajattelin siinä, kun se leffa alkoi, että siis, tuota, se, siis sen leffan ongelmahan on se, että se on, siinä on nimi Doom. Se on Doom-elokuva. Ja, ja siis jos ei sitä olisi siinä, niin se voisi olla tämmöinen, sanotaan ihan vaikka ehkä no, kahden tähden, kaksi, no ei, ei kaksi ja puoli, mutta ehkä kahden tähden leffa. Niin. Mutta tota, sitä vertaa jatkuvasti siihen peliin, ja siis eihän se voi olla kuin siis tämä tämmöinen lässähdys. Onhan siitä elokuvasta ennenkin siis tietysti paljon puhuttu, mutta mä tuossa niin oikein siis analysoin sitä elokuvaa, niin siis mä mietin siis, mikä siinä on ollut budjetti, että siinä on ilmeisesti tällä tavalla ollut, että siinä on niin varaa ollut, mä nostan tähän niin Dwayne Johnsonin palkkioon. Niin, ja sitten ne on sillä loppurahalla ne on tätä ostanut tämmöisen kumipuvun, mihin ne on pukenut tämmöisen yhden ison joku koripalloille, ja mikä sitten ammutaan siinä niin kuin uudelleen. Ja sitten siellä loppupäässä ammutaan tämmöinen, niin kuin, no se on vähän niin kuin tämmöinen lenkkeilijälauma verkkari päällä. Ne on sieltä huonosti maskerattuja zombieita, niin ammutaan. Ja no on siinä sitten ihan, siis on se kieltämättä hieno se loppupään tämä FPS-tyyli. Niin, FPS-kohta kyllä. Se on kyllä, siis se toimii kyllä vieläkin. Se on, mutta, se on se koko leffan ydin. Kaikki odottaa sitä, ja sitten kun se tulee, niin jaha, itse. Niin, eihän se ole semmoinen, joo. Oletteko te nähnyt sen FPS-leffan, sen tota, indie-tuotanto, joka tehtiin joukkorahoituksella? Hardcore Henry. Kyllä, oletteko te nähnyt molemmat? Mä katoin sitä joskus, mutta jostain kumman syystä mulla jäi se kesken, mä en ole sitä vielä katsonut. Mä oon katsonut sen alkua ja mä oon nähnyt ne lyhärit siitä ja se on kyllä mielettömän siisti. Onko Simo nähnyt? Mä menin nyt ihan hiljaksi. Nyt mä mietin siis tota ihan toista leffaa varmaan. Siis ihan, onko semmoinen leffa kuin Hardcore? Joka joo, on? Siis se on just se sama leffa. Mutta siinä oli, Jenkeissä oli Hardcore Henry, tai sitten Euroopassa. Okay. Ja muualla se oli Hardcore pelkästään. Joo. Lyhärit on Hardcore Henry nimellä muistaakseni. Ei, kun joo. Mutta sama teos. Joo, joukkorahoituksella tehtiin tämmöinen tota, puoli. En mä muista, minkä maalainen se oli, mutta tota. Joo, siis joo. Sehän kans, se on päräyttää, mutta se alkaa, kun se on pelkästään FPS se leffa, niin sehän tota, alkaa jossain vaiheessa vähän puuduttaa kyllä. Se on vähän se, kun se ei ole, niin kuin leffo olisi oikein niin kuin totuttu tällainen niin kuin muoto. Siis se, että katsoo niin kuin leffaa kuin pääosan esittäjän silmiin, se on niin kuin todella outoa, se, kun ei pysty niin kuin vaikuttamaan mitenkään. Se on jotenkin häiritsevä kokemus. Joo. Mutta hienosti tehty, hienoja toimintakohtauksia, kyllä Hardcore Henryson. Toimii lyhärinä just paljon paremmin kuin koko pitkänä elokuvan. Ja semmoisena nettilyhärinä, se on kätevä katsoa jostain Facebook-feedistä tai Twitteristä, mutta tota, ehkä tommoisena niinku valkokangasleffana. Se on siisti, kun siinä olisi niissä lyhärissä joku VR-tuki, että sä voisit niinku katsoa se leffa sille VR. Aivan. Olisikohan siihen kaavailtu tai tehtykin siihen Hardcore VR? Tämmöinen, tai siis 3D, joku hässäkkä, mutta mä en ole varma, että tuliko se koskaan mihinkään jakeluun. Siellä joku googlailee. Koitan tosi hiljaisesti paljon, ne ei kuulu. Googlailua odotellessa, niin nyt mä oon tässä tämän hetkinen 4 minuutin alustuksen aikana, sanotaan tölkin täältä otettua tästä metrin päästä. Kaivettu naftalinista. Mä voin kertoa muuten sen Doomin budjetin, että se oli 60 miljoonaa. Ja se, tota, se tuotti Jenkeis 28 miljoonaa takas. Ja sen lisäksi maailmanlaajuisesti niin 15 miljoonaa. Että alle ei saanut edes omiaan takas. Kannatti tehdä. Saadaan puhua siitä nyt tänään. Joo. Joo. No, mitä löytyy sieltä? Huomasta. No niin, anna mennä. Tämä on Finkbrau. Tämä on tätä ei ihan mistä tahansa saakkaan. Ei saa, se on erittäin harvinaista. Tämä on nimittäin Lidlistä. Ja tämä on siis alkoholin noita olutta. Katsotaan, miten se näin. Sehän se, ihan, se on joku hiilihappo. Kyllä, paljon paremmin kuin joku kakon neuvostoliittolaiset litkut. Niin. Juoko se neuvostoliittolaisia litkuja? No ne ainakin sihahtaa siihen malliin. Niin se on vaan joo. Maistetaan. No joo, mikäs tässä? Tämä on aika yllättävän makea jotenkin. Joo. Mitäs joo. Tässä on? Sokeri. Ei siinä mitään. Ei, 100 grammaa sokeria sadas. Ja vähän makea. Ja vettä. Ei tässä oikein. Vähän kuumekin.
Tulee se alilämpö, ylilämpö yhtä aikaa. Joo, ei mitään, eiköhän tässä nyt pärjätä tämän lähetyksen ajan. Mm. Joo, vettä on tässä sitten kyytipoikana, että jos tämä katsoo. Ai että, kyllä herkut. Menee liian jäykäksi, niin otetaan vettä sitten. Joo, kyllä. Mm. Pysytään tässä tasaisena harmaassa. niin, kyllä. Olihan tämä nyt varmasti alkoholitonta. Joo, no ei se haittaa vaikka. Niin, mitä? Niin, peli. Pelirintamalla. Hei, tuossa aloittelin vähän aika sitten niin uudelleen pelaamaan läpi tätä Alien Isolation peliä. Oo, se on kova. Joo, sen kiukulla vetäsin läpi silloin. Mä ostin sen aika pian silloin, kun se ilmestyi, ja tykästyin, pelasin läpi, ja nyt uudelleen sitten aloin pelaamaan. Kyllä onhan siinäkin pelissä, sanotaan, että se enin jännitys tietysti, kun se on mennyt ohi, koska tietää ne kutakuinkin ne vaiheet, missä niin, kohtaa se alien intro ilmestyy. Niin, ja missä kohtaa se ilmestyy, tulee sieltä tuuletusventtiilistä ja mennään pöydän alle piiloon ja se häntä hipoo siinä sitten, kun piileskellään, niin olihan se nyt hieno ja jännä kohtaus. Nyt kun sen tiesi, niin no, totta kai se halusi nähdä uudelleen, mutta se pahin jännitys on mennyt. Mutta onhan se siis, kyllä se siinä pelissä edelleen jotenkin toimii se, siis tykkään sitten tekoälystä sen alienin. Joo, se on kyllä hyvä. Mistä se tulee. Sitähän on niin kuin, tähän muistaakseni kritisoitikin aika paljon sillä tavalla, että onko se niin kuin täysin randomia, tai että mihin se perustuu. Jotkut sitä niin kuin sanoo. No, mun mielestä se oli ihan randomi. Mä tässä sun mielestä se on. Niin, sen takia mä en niin pystynyt koskaan sitä läpi pelaamaan, kun mä olin aivan järkyttävän kauhuissani vaan. Mutta kun mä en koskaan tiennyt, mistä se tuli. Mä mun mielestä se tuli aina jostain ihan randomista mestoista. Joo, no, joo. Se voi olla, mä en tiedä. Mua se, niin kuin se ei häirinnyt se randomius siinä, että siis eihän sitä nyt millään tavalla oikein ennustamaan tietenkään pystynyt sen kummemmin, mutta oli se jotenkin se pakokauhufiilis, se oli kyllä hieno. Mä en ole sitä pelannut läpi ja mä en ole pelannut sitä uudestaan, niin tietenkään mä en voi sanoa, mutta se tuntui, kun mä kuolin monta kertaa siitä, mun mielestä ihan heti alussa jo, mä en päässyt yhdestä millään niin kuin eteenpäin, sitä aina tuli eri paikoista se saakeli alien, ja mä muistan, kun mä olin vaan jossain kaapispiilossa, mä ajattelin, että en mä voi pelata tätä peliä, että mä oon tässä kaapispiilossa. Mä oon maksanut tästä, että mun on pakko pystyä tämä peliä. Siinä on muuten VR-tukikin siihen peliin. Että ihan on vaan, onko siinä nykyisin VR-tuki? On. Kuulemma, joo. Voi. Aivan järjetön. Mä oon pelannut joskus pleikkarisen läpi silloin, kun se tuli, ja mä muistan, että se on niinku semmoinen peli ollut, missä mun on pakko ollut pitää taukoja, että on pakko vaan niinku pitää semmoisia hetken aikaa. Kun se on niin jännä. Pulssi on ollut niin korkea, että siinä on Oculus-update tullut siihen. Ai joo, eli sehän ilmainen tarkoittaa sitä, että myös Vivellä toimii sitten. Kyllä, pitää hankkia PClle toi sitten kyllä ehdottomasti, joo, koska tulihan se on kova. Sitä ykkösleffan henkeä kyllä hyvin tuo, varsinkin se, että sitä ei pysty voittamaan siinä. Että se on niin kuin pakko pakoilla. Niin joo. Ja sitten se ulkonäkö siitä, että se on niin kuin siitä ihan ykkösleffasta vanhat PC-väriset tietokoneet ja semmoiset vähän oranssiset vanhan näköiset. Kaikki oli niin kuin se. Kyllä. Siis se oli, ja sitten miten, kun se oli niin, silloin kun se tuli se peli, niin mulla oli siihen aikaan tosi huono tietokone. Niin se pyöri niin kuin paskollakin koneella aivan ultragrafiikolla ihan täydellisesti. Niin kuin se oli konsoli-optimaisesti. Niin se oli konsoli-portti taas. Joo, se oli kyllä täydellisesti mallinnettu. Kiitos konsoleille. Mallinnettu se. Leffan tunnelma, kaikki grafiikat, miljöitä, kaikki siinä. Ai jättä, pitää itsekin pelata sitä taas. Samaan aikaan, kun se tuli se peli, niin sitten julkaistiin joku sinne Blu-ray-kokoelma, missä oli kaikki alienit, semmoinen quadrilogi-boksi tai mikä olikaan. Joo. Niin mä katsoin silloin just sen ykkösen ja kakkosen heti putkeen sen samaan aikaan, tai olisinko mä sitten vetänyt sen peli just läpi, niin mä huomasin, että miten ne kaikki yksityiskohdat siellä ykkösen avaruusaluksessa oli täsmälleen identtisiä sen pelin kanssa. Siellä oli niin kuin ihan kaikki oli mallinnettu. Kaikki nappulat ja kaikki. Ja etenkin, kun siinä on semmoinen joku lisämodi, missä olet liekinheittimen kanssa, olet siellä jossain pakenet, pitää päästä jonnekin paikkaan. Joo, siis se on semmoinen survivor-modi siinä. Joo. Niin siinä ainakin mä pelasin sit sitä yhdessä sen, kun mä olin kattonut sen leffan, niin mä pystyin siinä vertailemaan just niitä tiloja, ne oli niin kuin täsmälleen samannäköisiä. Joo. Siinä se peli, jännä efekti, kun se alien saa jossain vaiheessa kiinni, kun se pärstä ja se kaksoisleuka tulee ihan tuohon
ruutun lähellä. Kaksari. Kaksari. Niin, se on aika pahemman luokan kaksari. Niin. Siinä on pakko kääntää vähän niin katsetta pois siinä vaiheessa, kun se niin hyökkää naamalle. Mietin, kun niin. Se on VR:llä. Niin, siksi mä haluan kokeilla. Olisi hieno testata. Siis joo. Hirvittävä, mutta hieno olisi testata. Siinä. Ehdottomasti pakkohankinta, joo. Wow. Sehän tuli telkkaristakin toi Aliens paluu muuten tässä pari päivää sitten. Niin tuli. Se oli tämän, James Cameronin leffa. Mun mielestä siinä on hyvin kyllä. Vahvasti läsnä toi tommonen samanlainen tunnelma kuin Terminator. Niin on, aivan, no, kyllä. Joo. Niin, siis se aika semmonen just... Ruostettaja. Niin. Eikä ne ole siinä Aliens-leffassa, kun siinä on näitä lentohärveleitä, niin eikö ne ole aika samantyyppisiä, mitä Terminaattoreissa nämä Skynetin ohjaamat lentohärvelit, jotka ampuvat ihmisiä taivaalta. Ne. Se on vähän samaa henkeä. Että sehän on... Ne stalkerit, mitkä ne oli. Joo. Kuitenkin. Ja sitten niin Avatarissakin on samantyyppisiä, tietysti Cameron. Niin joo. Cameron, mutta sehän on aika kova poika suunnittelemaan ja piirtämään itse kaikkia. Niin joo. Kaikkea, mitä on katsonut noita ekstroja, niin kynä pysyy äijällä kädessä. Joo, sehän on sairaan hyvä. Just ne konseptitaiteet, mitkä yleensä tehdään jonkun taiteilijan toimesta, niin Cameron on itse tehnyt ne. Kaiker, joka on ne tehnyt, se niin, niin ykkösen. Joo, kyllä joo. Se alun perin, joka on suunnitellut nämä alienit kaikki. Niin. Joo. Eikö sä Simo jotenkin sen Kiikerin jossain näyttelyssä? Kaveri. Niin, eikö sä jotain hänen ystäviään? Mä muistan siis muuta vuosi sitten. Hans Rudolf, mene sitten. Mikä kytkös joo, sulla siihen oli? Niin. Ei mulla mitään, siis ei mulla hänen mitään kytköstä sen siis ole, että näyttelyssä kävin Tampereella oli joskus. Joo. Taidemuutossa joitakin vuosia niin sitten, oli. Niin siellä joo. oli hänen noita maalauksia. Sitten muistan, siellä oli Alien kolmosesta tämmöinen helkkarin ison kokoinen tämmöinen voiko sitä sanoa veistokseksi? Mikä oli sijoitettu? Se hirviö. Mieskuveistos. Mieskuveistos, Howard Geiger, nykyään mieskuveistos. Joo. Sitten tähän liittyy vielä sellainen juttu, että tässä nyt voi sanoa, kun Kukaan ei kuuntele, niin tuli oltua sitten Kankkusessa siellä näyttelyssä, ja sit illalla oli aika monen liskoja, tai yöllä sitten, että tuli Alienit sieltä uniin kyllä aika pahasti. Tuosta pakko sanoa vielä välikommenttina tuohon Aliens paluu, että tiesittekö, että siinä on semmoinen homma, eli kun siinä oli tämmöinen pesälavaste, eli missä oli nämä Alienin tämmöinen pesäalue, niin ne sitten kun saatiin noin Cameron sai aromipesälavaste. Oliko se kokki? Mikko kokki. Joo. Hans Välillä. TV-shopi. niin saatiin kuvaukset purkkiin, niin jätettiin tämä niin sanottu soundstage-alue, missä on tämä, oli tämä pesälavaste, niin se jätettiin sinne muutamaksi vuodeksi. Et sitä ei haluttu purkaa, koska ei ollut varmoja, että tarvitaanko sitä mahdollisesti jatko-osas. Sitten meni niin monta vuotta, että päätettiin, että tarvitaan lisää tilaa niin kuin studiolla, on pakko purkaa. Ja sitten Batman, Tim Burtonin Batman-elokuva alettiin vuonna 1989 tuottamaan, niin ne otti käyttöön sen Axis Chemicals-laitoksena. Niin sitten kun ne meni sinne nämä lavastajat ensimmäistä kertaa, niin ne oli jotenkin tosi nostalgisissa fiiliksissä ja muutenkin vähän kauhuissaan, koska se oli täysin koskematon semmoinen hylätty alieneiden vanha tämmöinen pesä. Niin varmaan se tunnelma on ollut aika samantyyppinen näin lavastajilla kuin mitä siinä leffassa on, kun ne menee ensimmäistä kertaa semmoiseen pesätilanteeseen. Niin se on ollut eka kertaa saa pesää. Niin, se on ollut maaginen tilanne, kun saa pesää. Oh, what is this? Niin. Ja muuten kuitenkin sitten purki sen ja... Ne purki sen ja rakensi siihen sitten sen Axis Chemicalsin, jos jokeri tippuu sinne. Mä odotin, että tässä kertomuksella olisi ollut semmoinen tarina, että sitten ne purkivat sen tiiliskiveltä ja siirsivät 800 kilometriä Niilin jokea vartta toiseen paikkaan. Niin kuin Abu Simpelin temppelille muuten kävi joskus vuonna 800. Tiedättekö muuten, tai en tiedä tietääkö sitä kukaan, mutta on spekuloitu, että mitä pyramidia, mikä niiden tarkoitus, todellinen tarkoitus. Ne oli valon lähteitä. Joo, ne oli niin kuin voimalaitoksia. Joo. Voimalaitoksia. Joo, se on rakennettu, tai siis näin on niin kuin jotenkin kalkuloitu, kun siis tuoltahan löytyi Iranista jostain muinainen hehkulamppu.
ne totesi, että se on tuottanut sähköä. Siinä tarvittiin joku pata ja toinen pata, ja sitten se on tuottanut valoa. Se on ollut tämmöinen niin kuin alkeellinen hehkulamppujärjestelmä. Ne on kalkuloinut, että se oli aikaa, jolloin niin kuin pyramidien rakennusaikaa, tai jopa sitä ennen. Ja sitten ne oli alkanut miettimään, että olisiko pyramidi, kun pyramidissähän sisällä ei ole yhtään mitään. Että siellähän on vaan semmoinen tietty läpileikkausmuoto, sitten siellä on joku metallinen tämmöinen patsaskammio, jos ei ole mitään muuta ollut kuin joku tämmöinen kuparinen tai metallinen joku patsasjärjestelmä, ja sitten sieltä on vaan pari poistoreittiä. Että niissä ei ole ollut mitään, nehän luultiin, että ne on hautoja, mutta todennäköisesti ne ei ole ollutkaan, koska sitten siellä pyramidin alapuolella on mennyt Niilin tämmöiset vesivirrat, ja näiden vesivirtojen ja sen kuparijärjestelmän avulla, niin ja sitten vielä auringonpaiste, eli ne on ollut niinku kuorutettuja nämä pyramidit semmoisella laastilla, valkoisen laastilla, ne on ollut aikoinaan ihan kirkkaan valkoisia, ja sitten auringon säteet on jotenkin kerännyt. Heijastunut siitä. Ja niin, ne on heijastanut sitä. Kaupunkiin, että se on tarkkaan sijoitettu se kaupunki sen niiden pyramidien niinku varjoon, että se osuu siihen. Joo, ja sitten jonkun spekulaation mukaan se olisi varannut koko päivän sitä aurinkoenergiaa niin, että sitten olisi iltaisin olisi saatu valaistua ne kaikki lähialueen kaupungit siitä ihan sillä energialla, mitä ne pyramidit on varastoinut. Mutta tämä on helvetin mielenkiintoinen artikkeli. Päräyttävä tietoa. Mutta se oli tieteellinen tutkimus. Joo, sitä ei ole mitään 100% näyttöä, että onko se niin, mutta se on semmoinen spekulaatio. Niin, että se ei ole mikään semmoinen, että maapallo on kuule littiä. Niin. Vitsit sentään. Olikohan siellä sitten tämmöinen joku paikallinen Caruna, että varmaan oli. Sähkösiirtomaksu. Meidän kaapeloitava, ei saa mennä ilmakaapeleita, meidän on pakko kaivaa tänne hiekkaan kaikki kaapelit ja nostetaan nyt sitten 20% ja sitten siellä joku jossain Neferissä, Neferin mummo siellä sitten valitellut, että kun hänellä on kesämökki siellä, että maksaa sähköstä vaan 10, mikä raha siellä sitten olikaan siihen aikaan. Ja siirtomaksu 100. Paska käyttää tai yösähköä, kun yölle ei paista aurinko, niin siitäkin sitten. Ihan varmaan se joku riistäjä on ollut kuitenkin. On, totta kai on varmaan. Kleopatra on halunnut vähän ekstra veroa. Niin. Järjettömät siirtomaksut. Ja... Mm. Niin. Ihan niin kuin Carunalla. Kyllä. Näin. Ihan niin kuin Carunalla. Aina riistetään. Mm. Mä veikkaan, että se on varmaan ollut se Rooman keisarikunta, mikä on siellä sitten Kleopatran avulla kiristänyt näitä tällä Carunan hinnolla sitten. Että se on siis Rooman keisari kuitenkin aika tuommoinen konservatiivinen ollut ja... Mutta itse asiassa saattoi olla niin, että ne pyramidit silloin, kun ne on tehty, että ne olisi vielä 2000 vuotta vanhempia, mitä on kuviteltu, että ne on. Eli että ne olisi niin, joku 4000 vuotta vanhempia. Niin, että se on se valta vaihtunut Carunasta aina seuraavaan sukupolveen sitten. Niin. Ja ensimmäinen Caruna ollut siellä, että hei. Kun nehän on ollut kai paskana jo ne rappauspinnoitteet Kleopatra-aikana esimerkiksi. Että ne ei olisi sitten enää. Mutta ilmeisesti se ei sitten ole niin hyvin toiminut, kun ei sitä jaksettu korjata. Tai sitten ei ole vaan tiedetty, että miten se toimii. Voi olla, että se on ollut vaan massiivinen kokeilukin se koko pyramidihomma. Niin. Mahtaisiko tämä toimia? Mutta toisaalta kun niitä on kolme rakennettu, niin luulisin, että jo ensimmäisestä näkee, että onko se toiminut vai ei. Järjettömän mielenkiintoinen aihealue koko tämä niin kun, siis Egyptin menneisyys ja historia. Mä oon aina ollut ihan järjettömän kiinnostunut siitä ihan niin kuin pennustasti. Se mun mielestä muumio-elokuvat on maailman parhaimpia elokuvia. Joo. Onhan ne. Ne on ihan hyviä. Ne on ainoit hyviä muumio-elokuvia. Joo, muumi-elokuva. Muumi-elokuva, joo. Oliko siinä mulla sitten jotain muita pelejä vielä vai ja leffoja vai? Mistä mä puhuttiin? Sarjoja pelejä? Vai? Niin, sä olit pelannut Alien Isolation ja olit aloitellut siinä taas ja sitten me lähdettiin puhumaan vähän, miten se sähkö tuotettiin silloin joskus Egyptin menneisyydessä. Niin, mutta sehän liittyy, ne kaikki liittyy. Totta kai ne liittyy. Kausaali-efekti. Kyllä. Niin hei, piti sitten Alienista muuten sanoa, eikö se ollut siinä ekassa Alien-leppassa, siis Geiger jo suunnitteli nämä hirviöt ja sitten tämän Alien aluksen sun muut nämä, mutta siinähän oli sitten toinen suunnittelija, joka palkattiin sitten suunnittelemaan nämä ihmisten
avaruusalukset ja nämä interiöörit. Eikö se ollut tämä, sanokaa nyt tämä ranskalainen sarjakuvapiirtäjä, Möbius. Joo. Joo, muistaakseni se meni näin. Kahta tämmöistä vakuuttavaa taiteilijaa käytettiin, jotta saatiin niinku täysin niinku erityyppiset maailmat kohtaamaan. Joo, ne on kyllä siistit ne interiöörit ja kaikki se muotoilu, mikä siinä joo, avaruusalus kyllä kieles on. Että siellä on valkoista tosi paljon. Ja mites terää peleistä vielä? Hei, niin semmoinen oli, että no liittyy kyllä leffaan myös hyvin paljon, ehkä enemmänkin, mutta muistelin tuossa kultaisella viime 60-luvulla. 45. Se oli Hiroshiman jälkeen. niin. Joo, mä muistan. Pahoja aikoja. Oli pahoja aikoja. Tukka lähti päästä. Joo, loistettiin vihreänä pimeässä. Kun tuli siis tämä Robocop-elokuva, tämä ykkönen, ja sitten tietokoneella ilmestyi tämä Robocop-pelejä, jotka oli näitä sivulta päin. Niin. Kuvattuja. Siellä vähän pystytty pomppimaan ja stamuttiin näitä joo vihulaisia, mutta sitten oli pakko YouTubesta tsekata, niin kuin muistelen, että siinä olisi ollut siinä Robocop-pelissä, Amigalla muistaakseni 500-asalla pelasin, niin siinä oli tämmöinen alkeellinen FPS, First Person Shooter-kohtaus. Joo, muista, se itse asiassa toistui, joo, myös Mega Drivein Robocop 3. oli semmoinen, koska sit, siinä kuoli. Se leffassa oli se tämä huligaaniraiska ja piti sitä niin kuin naista panttivankina. Mm. Ja siinä leffassa on se kohtaus, jossa Robocop ampuu sen hameen läpi sitä tuonne kuukäleille. Joo, totta. Joo. Pelissä on jotenkin yritetty se mallinta, mutta mä nyt siis en saanut siitä videosta selvää. Mä enää muista, että mihin sitä äijä piti siinä pelissä ampua. Pitikö sitä ampua jotenkin päähän tai olkapäähän, tai pitikö sitä jotenkin, olisiko se ollut mahdollista, että jopa siihen aikaan olisi ollut mahdollista hameen läpi siittimeen. Niin, siittimeen siitä. Mallinnettu siihen. Niin. Onko se siis niin semmoinen, siinä on ollut tähtäin ja sitä on tähtäin on liikutettu sitten joystickilla. Siinä oli tähtäin, siis, mitä liikutettiin. Mä muistan jotenkin hämärästi tämmöisen kohdan. Kyllä, sitä liikutettiin joystickilla, joo. Mutta eihän se kuva tietenkään mitenkään muuten liikkunut, ei se scrollannut tai mitenkään. Joo, ei. Ne hahmot meni siinä edestakaisin. Mutta hauskaa, että se oli miltäköhän vuodelta se Robocop-peli olisi ollut? Varmaan samaa 89 tai jotain. Niin kai, eikö ne ole näitä lisenssipelejähän tehtaalta aika... 87 on tullut eka Robocop-leffa. 88 on Robocop Data Eastin ja Oceanin 88. Tämmöinen kolikkopeli on ainakin joo. Se varmaan toi, jos se on se kolikkopelikä, niin... Joo, ja Ocean teki ihan hirveästi näitä. Joo, sillä oli kova. Mä muistan. Mä muistan kanssa, se oli kova talo silloin. Ocean oli kyllä loistava. Onko se sinua muuten nähnyt? Oli Batman the Movie-peli, muistaakseni, aivan loistava. Joo, siis se oli hyvä. Se oli siis Mega Drivella ainakin oli aikoinaan. Joo, Batmobiililla mentiin ja sitten siellä lopussa piti kiivetä tänne katedraalin torniin. Joo, ja jokeri vastaan. Jokeri sieltä alas. Ja, joo, se oli hieno seikkailu. Joo, aivan mahtava peli oli se. Onko nähnyt, Simo, leikkaamattoman Robocop 1? Olen nähnyt, kyllä. Siis se on ihan helvetisti raaempi. Mullekin tuli ihan puskista se, ja mun mielestä viime kesänä, kun me puhuttiin tässä kästissä, niin teistä ei kumpikaan Juhani Kakko eikä Jusku tiennyt, että siitä on olemassa semmoinen leikattu niin kun tosi luulin, paljon sairaampi versio. Mä luulin, että mä oon nähnyt jo sen niin kuin leikkaamattoman version, kun sehän oli jo ihan helvetin raaka. Niin, mutta toi on ihan saatanasti raaempi. Ja siinähän on just, muistaakseni Simo sellaista, mikä puuttui siitä suomenkielisestä tai suomalaisesta leikatusta versiosta, että se oli semmoinen niin kuin lopputaistelus, niin se jonkun tyypin sormet sulaa esimerkiksi semmoiseksi. Tarkoitatko se sitä, kun se joutuu niinku happoon tämä. Joo, joku sellainen äijä. Happo. Joo, se sulaa ihan täysin, ja siellä naamakin sulaa. Ja... Joo, niin taisi olla. Sitten se käppäilee se jossain tehdasalueella asfaltilla ihan sulaneena ja pitää tämä ulinaa siellä. Joo. Ja sitten se menee muistaakseni niin, että Robocop ajaa, on se Robocop tai sitten joku niistä roistosta ajaa autolla sen päällä, niin sitten niinku mäjähtää. Se on vähän niin kuin vesimeloni räjähtää. Joo. This is great. Sen tulilla siis. Että näin tervehenkisiä leffoista on tullut kyllä katseltua. Oh. Mutta sehän oli, oliko käsittämättömän väkivaltainen
leffa. Ja siis, sitten tämä, mistä Murphy ammutaan siellä. Joo, se just, mä olin seuraavasta tuossa. Mistä se sitten kursitaan, tämä Robocop näistä jäänteistä, niin, onhan se aikamoista splatteria siinä, että miten voi yhdestä ihmistä tulla niin paljon verta. Joo, mut se on totta. Mutta siis tämähän oli sitten tämä, siis se oli siis Paul Verhoevenin leffa. Niin oli. Niin sehän jatkoi sitä samaa linjaa sitten tuossa niinku, esimerkiksi Arskan niin Total Recallissa, niin siinähän on vähän sitä samaa verikekkerihenkeä. Niin on, ja sitten ne Arskan pullistelevat silmät. Ja... Mä muistan siis, aina no. kun sanoin sen leffa Total Recall, niin Arskan pullistelevat silmät. Mm. Kyllä. Get down, my eyes are exploding. Sitten se Verhoeven on ohjannut myös tällaisen leffan kuin Hollow Man, mies ilman varjoa. Siis se oli, mä olin joskus katsoa tuota leffassa sen, ja musta se oli tosi hyvä. Sitähän dissattiin aika paljon kyllä. Se oli se uskomaton tekniikka, mitä siinä oli tehty, niin se oli aivan uskomaton. Mutta mä katsoin sen tässä yksi päivä, se taas telkkarista. Mä katsoin sen, sitten mä ei se enää. Ei se lähtenyt enää, mutta se oli silloin, kun se tuli, niin se oli uskomattoman hienosti tehty, kun siinä oli käytetty jotain uutta kuvaustekniikkaa. Niin oli, siis sehän oli kuvattu kahteen kertaan. Oli kuvattu robottikameraa hyödynnettiin. Mä muistan, kun mä näin silloin teininä jotain making offia siitä, niin siinä oli siis kuvaaja kuvasi ensin ton Kevin Baconin kanssa sen kohtauksen, ja muiden näyttelijöiden kanssa. Ja Kevin Bacon oli verholtu tämmöiseen siniseen kokovartalokelmuun tai asuun tai johonkin. Ja sitten se kuvattiin se sama kohtaus ihan ilman mitään statisteja ja muita. Et pelkkä tausta näkyi vaan. Sitten ne kuvat yhdisteltiin ja pystyttiin tekemään siitä Kevin Baconista sitten ne läpinäkyvä. Hassu. Se siisti, kun se joi sitä nestettäkin, kun se meni siellä kehossa. Mm. Se oli CGI-makikkaa parhaimmillaan. Joo, mutta sitten kun nyt tässä vähän aikaa sitten katsoin, se taisi ihan tänä vuonna itse asiassa tulla se. Mm. Taisi kuitenkin, niin katsoin sitä, niin kun se tekniikka ei enää säväytä, kun toinen, nykyään pystyy tekemään aivan mitä tahansa, niin ei se ei enää säväyttänyt, niin sitten siinä keskittyi siihen juoneen ja semmoiseen kaikkiin, niin sanoin vähän on, että ei, kyllä mä olisin tehnyt paljon siistempi juttu, jos mä olisin näkymätön. Niin. Mm. Eikö siinä ollut joku sellainen sovinistinenkin näkökulma? Eikö se vähän stalkkaa? Oli. Se stalkkas siellä ja se oli ihan perverssi. Perverssi. Jos muuttuisi näkymättömäksi, niin kuka muka menisi stalkkailemaan muita ihmisiä näkymättömänä? Eihän nyt. En minä ainakaan. Ei siis sehän ällättävää. Sä menisit tepsipeli ilmaiseksi. Mä menisin tepsipeli ilmaiseksi. Jokaisen. Parhaalle paikalle. Joku istuisi, niin mä tönäisin siitä. Mitä ihmettä? Keitonen sentterillä kummittele. Mä ajattelin, että mä voisin ajaa jos mä olisin näkymätön, mä voisin mennä autoon, ja sitten mä voisin ajaa Hesen drive-in. Katsotaan, mitä ne sanoisi. Joo. Pari tupla juustoa. Mitä helvettä. Raha leijailee sieltä jostain vaan tuhkaluukusta. Magic money. Kyllä. Ja valkoiset tuli majoneesi. Ja sitten sen jälkeen olisi Kelan tai työkkäri aika. Sitten meni sitten sinne jo. Pelkkä takki päällä vaan. Te olette vienyt multa kaiken. Mitä mun rahat on, kun te olette vienyt mun kaikki kirjaimellisesti. Mut lähti iho. Verhoeven on myös tehnyt ton Starship Troopers 1. Ai että, Universumin sotilaat, 97. Ihan vittu hyvä leffa. Se oli päräyttävä. Kävin leffateatterissa oikein Tampereella katsomassa. Joo. Oli hieno elokuvateatteri. Mä muistan, siinä oli se kohta, missä on tämmöisessä aavikko tukikohdassa, ja sieltä alkaa joka puolelta näitä mörmysköjä vyöryä. Sitten mä muistan tämmöinen paisutteleva musiikki. Oliko siinä jopa Hans Zimmerin musiikki? Ei kai. En mä tiedä. Semmoinen zimmerihtävä musiikki kuitenkin. No ehkä joo. Niin, Hans Zimmermann. Aivan mieletön fiilis semmoiselle se teini-ikäiselle, kova joo. Teini-ikäiselle Nilkille. Näki semmoista sotimista. Joo, ja siinähän on sitä samaa Verhoevenin tätä överiväkivaltaa, mutta se kohdistuu siinä vaan niihin avaruusolentoihin. Niitähän silvotaan ihan niin kuin surutta. Kyllä, tämmöinen satiirielokuva myös tietyllä tavalla. Kyllä. Oletteko nähnyt jatko-osia muuten? Oon, mä oon nähnyt varmaan ne kaikki.
rikki, ja ne ei enää oikein. Siitähän nyt joku remake tulos vissiin. Niin. Se ykkönen oli hyvä. Ja Basil Poledouris on tehnyt musat tuohon. Kyllä. Kreikkalainen kaveri. Kreikkalais-amerikkalainen. Onko sulla sama Wikipedia auki tässä? Ei. Mä muistin vaan ulkoa. Kaveri, sä muistit vai jo Basil Poledouris? Mikä sen nimi on? Elokuun 21. Basil Poledouris. Aha. Poledouris. 45 syntynyt. Ja kuollut 2006. Oh. Ei ole edes hengissä enää. Marraskuun 8. 61-vuotiaana, joo. Kyllä, Los Angeles, Kalifornia. Kyllä. Teillä on siis hämmästyttävä muisti. Eikö se? Joo, joo. Oh. Ja siis jotkut asiat vaan jää mieleen. Joo. No just nämä niinku epärelevantit italialais-amerikkalaiset säveltäjät. Kreikkalais-amerikkalaiset. Niin. Joo. Komposerit, kyllä. Mm. Nämä on meidän vahvin alue. Oh, se on. Haluatko miljoonaa kysymyksiä? Kysy mitä vaan säveltäjistä. Kyllä. Kysy mitä vain me vastaamme. Kyllä. Mm. Säveltäjistä. Joo, ensi podcastiin saa kysyä meitä, mitä taas säveltäjistä. Kreikkalaisista ja puolalaisista säveltäjistä. Joo. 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 Joo, ei ihan kaikki. Esa-Pekka Salonen, niin ei, kun se onkin säveltäjimestari. Kato nyt tätä, mä en tiedä suomalaiset mitään. Mutta kreikkalais-puolalaiset, ne on. Mä olenko nyt hirveästi vaivaa, mikä tämä oli tämä hirvittävän kuuluisa kreikkalainen säveltäjä. Tuli yhtäkkiä päähän, niin sehän tämä Demis Roussos. Demis Roussos, kyllä. Roussos, suomalaiset tämä lausut. Joo, Roussos. Osaatko laulaa? Jusku osaa, Juskuhan. Nyt tuli hiljaista. Jusku etää falsetis. Joo. Artemis, mutta siis Artemios Nietimis Venturis Russos, eli Demis Russos. Tämä oli kanssa. Niin. Tämä siis Kummelihan on tehnyt tästä sketsin joskus, mä aina muistan sen. Se on sen sketsissä, se on jossain talent showssa tulee Demis Russos, ja se on semmoinen järjettömän iso pallo, millä on ihan järjettömät viikset. Sen mä muistan, mutta en mä muista, mitä sitä laulaa. Valtava fallos. Silloin, ja viikset. Silloin tämä Forever and Ever biisi. Se tulee näistä kaiken maailman mainoksissa on tullut muuten hyvin usein Demis Roussosin tämä hittibiisi. Kaiken maailman jogurttimainoksissa joo. Mikä se biisi nyt on? Hetken. Forever and Ever. Laula vähän sitä mulle. En laula. Miksi? Pyräile vähän. Tämä on huono laulumikki. Joo. Ai jaa. Menee särvelle. Ymmärrän. Joo. Ei sitä mihin tahansa mikkeen. Ei. Mutta hei, palataksemme Basil Poledourisiin, niin hänhän on säveltänyt myös, hänhän on säveltänyt myös Conan Barbarin tunnusosan. Siis tämän alkuperäisen Schwarzeneggerin, joo. Ja punaisen lokakuun metsästäjät. Mikä se on? Metsästys. Metähtäjät. Myös sen tunnari. Puolassa sanot. Joo. Metähtäjät. Varmaan yksi, mistä hän on ylpeä, niin hän on myös säveltänyt tuohon The Making of Robocop-dokumentariin tunnusmusiikki. Tämä on eli se. Siis tämmöiseen niin kuin 5 minuutin trailer-henkiseen. Näin tehtiin Robocop 1. Siihen hän on päässyt tekemään. Massi on varmasti tullut. Siitä on kyllä tullut säynävää valahtanut lompakkoa. Toivottavasti myös hänen läheisensä ovat hänestä ylpeitä. Uskon, että näin on. Saattaa olla. Kyllä mä oon ainakin. Se on tosi lähellä. Niin. Tai oli siis. Mm. Siksi on niin vahvasti mielestä. Vähän niin kuin Hans Rudolf Kiekerkin. Niin. Kaveri, läheinen. Niin. Kanssaeläjä. Kanssaeläjä. Mm. Kämppis. Isähahmo. Joo, okei. Okay. Mitäs sitten? Mitä vielä? Oliko vielä jotain? Joko mä pääsen korkkaan mun... Ai niin, kun sä oot vielä korkannut. Niin. No korkkaa toki. No mä korkkaan. Mulla on tullut rouva on tuonut. Rouva on tuonut myös folioon käärityn tämmöisen tuotteen. Siis tämä on tällä kertaa tölkki. Ja joo, kun hän siis anteeksi, mä koko ajan höpötän tämän päässä. Selitän vaan. Ei kun kerro sä nyt se sun. Niin, sitä, että siis tämä mysteeripullo tähän on tullut just nimenomaan sieltä sinun vaimolta tämä, ja mä olen sen ahnaasti kopioinut itsekin tänne, koska se mun mielestä on hupaisa se onkin hyvä konsepti. Aloittaa. Joo, ja hänellä oli semmoinen ilme, kun hän edellispäivänä toitin tuohon jääkaappiin, että
katto silleen tämmöinen ilkikurinen hymy silmillään tätä. Et en tiedä mitä on, mutta mä ajattelin taas kokeilla tätä samaa hommaa kuin viimeksikin. Mä maistan eka. Katsotaan sitten vasta, mitä tää on. Hitto! Nyt mäkin muistin sen, että mulla olisi pitänyt tehdä ei se mitään. Nyt korkataan. Oli siellä on korkki. Korkki. Ei, tölkki. Tölkki. Joo. Loppuvivahde paljasti. Onpa. Mitäs? Onpa muuten omituinen maku. Ei välttämättä ole hyvä sitten. Olihan se kitkerä on tarkoitettua. No en tiedä. Kitkerä ainakin on. Taas ottaa komputsaa. Oota, tässä on joku vähän mämmimäinen maku. Mämmimäinen? Se on tumma olut. Olisiko se joku tosi tumma? No. Joo, siis tää on niinku mämmin ja salmiakin. Mämmi salmiakin olut. Katsotaan. Onko sulla vessa siinä lähellä sitten? Tässä on tämä meidän studion vessa. Se on itse lähempänä sua. Joo, katsotaan. Tuossa on toi ämpäri tuossa kulmassa, niin sinne vaan. Siinähän se onkin. Tämä on Coffin Crisp. 0,0% alkoholia. Ai se on se crispy ja se maistuu mämmille. Kato, kun mä oon nähnyt sen mainoksen. Joku tyyppi jossain muka töissä kokouksessa korkkaa bisseen. Se ei, tää on crispy bisse. Ai se on mämmi. Crisp. Tää on tumma laager, crisp. Alkoholiton ja maistuu mämmille. Mämmin ja salmiakin sekoitukselta. Vähän multa. Mämmin salmiakkia multa. En mä tiedä. No, kyllä se nyt tässä menee tämän kästinään, mutta en ehkä omia rahojani laittaisi. Et sixpackia ostaisi kuitenkaan illaksi, illan viettoon. En tiedä kyllä. Riippuu minkälainen ilta tiedossa. Mutta Crazy by last Marilynis. Niin, no sinne ehkä. Mun piti nyt googlata tämä juoma ja sitten mä menin Sinebrykoffin sivuille ja tässä lukee, oletko täysi-ikäinen eli täyttänyt 18 vuotta? Ai lukeeko se, että oletko täysin varma? Oletko täysin varma, että olet täyttänyt 18 vuotta? Kyllä. Olen täysin varma, että haluat tarkastella tätä tuotetta lähempää. Tässä on tämmöisiä hauskoja kolmioita tehty tähän tölkin kylkeen. Tässä lukee huoleton, rohkea, syövyttävää. Okei. Syövyttävää. Niin, eli tämä onkin happoa. Mutta joo, mennään Mennään kuulumisten pariin. Mä en muista, onko tässä tapahtunut mitään ihmeellistä edellisen kästin aikana, mutta olen mä pelannut kumminkin ja katsonut muutaman elokuvataideteoksenkin. Peleissä, niin kuin Jusku mainitsi jo, niin me ollaan Division 1 pantu menemään kooppina. Ollaan grindailtu vähän talvisessa New Yorkissa ja mun tietokone ei jostain syystä ole yhteensopiva tämän pelin kanssa, koska se kaatuu koko ajan. Minkään muun pelin kanssa ei ole tuommoista ongelmaa, mutta Division 1 se vaan kaatuu ja kaatuu. Mä pistin siihen nyt semmoisen auto detect settings. Katsotaan, jos se seuraavaksi auttaa, että kaatuisiko se sitten vähemmän. Se nimittäin laski grafiikkaa jonkun verran, mutta en tiedä. Se pisti jotkut asiat haille, kun oli ultralla. En tiedä. Ehkä se vaikuttaa. Sitten sen näkee. Mutta yllättävän hauska. Mä oon kyllä tykännyt. On. Vaikka siinä on vähän semmoiset luotisieni viholliset, eli niitä saa ampukin ihan vitusti ennen kuin ne kuolee. Ja headshotit. Niin. Se sitten endgameen, kun päästään, niin se vähän sitten aukeaa se enemmän. Että siellä niinku sitten ei ole enää niin sieniä, että riippuu vaan, että millä aseella ja mihin kohtaan ammut. Niin kuin oikeassakin elämässä, jos haulikolla ammut päähän, niin ei ihminen välttämättä kuole siitä. Ei välttämättä. Niin. Hetkinen. Välttämättä. Sniperilla kun ammut päähän, niin ihminen välttämättä kuole. Joo, ei välttämättä. Joo. Niin. Lähietäisyydeltä. Jos se tulee tarpeeksi nopeasti, niin se tulee vain se reikä tuohon ottaa. Hyvä, ettei tuli hitaamme, se olisi muuten tehnyt tuhoa, niin se on tuleva reikä toista. Niin. Seuraava, mikä me muuten just kun pelataan läpi, niin on Sniper Elite 4 kooppina. Koska se on hauska. Se on hauska. Ai siinä on kooppi. Ja se on ihan helvetin hauska. No selvä. Mä oon vetänyt sen pleikkari nelosen läpi yksin, mutta kooppi, mulla on myös mä ostin Steamia sen jossain alennuksessa, sen sai vitosella, niin ostin. Ja
ajattelin, että se pitää kyllä koopata läpi. Mä yritin Kimmoa houkutella siihen viime keväänä tai joskus, kun mä sen hankin, mutta Kimmolla ei ollut sitä. Ja sitten se on jäänyt ja mä muistin nyt, että se on olemassa, niin se on sitten ton divisionin jälkeen kyllä ehdottomasti meidän prokkis. Joo. Mä oon palannut tuohon Assassin's Creed Odyssey, johon mä mietin. Aha, nyt on... sä oot palannut siihen. Nyt mä oon palannut siihen, se on läpi vetämättä vielä. Ja se on ollut vaikea palata siihen, koska sitten kun on tommonen massiivinen iso seikkailu ja sitten kun pitää vähän taukoa, pelataan muita. Nythän mulla on ollut sitten viime syksystä asti taukoa sen kanssa, niin se on jotenkin tosi työlästä palata semmoiseen. Täytyy taas kaikki kontrollit opetella uudelleen ja sitten kun sä oot jo puolesvälis peliin, niin sä et enää muista, että mitä sä oot viimeksi tehnyt, mihin seuraavaksi pitää mennä. Mutta onneksi toi on kuitenkin niin helposti lähestyttävä, että siinä on semmoisia... siinä on nuoli, että tonne sä seuraavaksi meet, ja sieltä sä saat asiat, ja tämän tehtävän teet. Vähän niin kuin divisionissakin, että sä voit valita sieltä kartasta, että okay, noi tehtävät on tekemättä, niin siitä vaan. Mutta siinä on kauhean grindaaminen, pitää päästä pari tasoa ylöspäin, jotta pääsee seuraaviin tehtäviin, ja se grindaaminen on hidasta kuin saatana, ja se on sen pelin heikkous. Että pitää tehdä paljon kaikkea sellaista oheispaskatoimintaa, joka ei kiinnosta. Mut on se hauska peli ja kyllä mä sen tässä pikkuhiljaa grindailen läpi. Nyt tuli vaan toi arvosteluleffa Pino on kasvanut tossa vähän, niin mun täytyy kuitenkin ne ehkä eka kattoo ja sitten sen jälkeen taas vasta palata tuohon Odysseyn pariin. Sitten joo, mä olen myös ahnaasti grindailu Beam Engine Drivea. Oho. Tehnyt erilaisia fysikaalisia kokeita sen kanssa, kolarikokeita. Oho. Ja sitten mä löysin siitä tämmöisen cinematic-kameratilan, jolla pystyy siis vapaasti tekemään elokuvatyyppisiä kohtauksia. Ja sitten mä joskus jotain YouTube-videoita pelistä katsonut, niin kukaan ei ole semmoisia vielä tehnyt, kuin mitä mä siinä tein, niin mä ajattelin, että mä voin tehdä niistä jotain. Joko siinä on instant replay? On siinä, mutta sen fysiikat ei toimi ihan samalla tavalla, miten ne toimii. Okei, se on vähän turha. Mutta joo, Beam Engine Drive aina yhtä hauska. Nyt mä joudun poistaa sen tätä podcastia varten, koska sen, mä huomasin, että sen modit vie 17 gigaa. Ja mä tarvii nauhoittaa tämä podcasti, niin mun oli pakko poistaa se. Koska... Niin sä nauhoitat. Joo, mä olisin Kelanauhalle. Nauhoitat näitä. Nimenomaan Kelanauhalle, ja se vaatii kikkoja tilaa. Joo. Digitaalisesti. Niin, kasi raituri pyörii tossa. Älä koske siihen, se niin. Kallis laite. Jissus. Sitten mä oon kattanut viihdettä. Yksi, mikä on aivan helvetin hyvä, mikä oli niinku varmaan semmoinen... Aikuisviihdettä. Joo, yksi, mikä oli semmoinen, mikä oikein... otti oikein sydämestä, kun on niin hyvä. Yle Areenan tämmöinen Dockstop Team Whack. Kaikki on hakkeroitavissa. 6-osainen 10-minuuttisia jaksoja. Suomalaiset ammattihakkerit hakkeroi. Ne, esimerkiksi taloyhtiön, sitten ne varastaa identiteetin, sitten ne hyökkää autoon, niin kuin hakkeroi sen. Uuden Mersun, sitten älykodin ne hakkeroi, ja sitten ne virittää kahvilaan tämmöisen wifi-ansan, ja lopuksi ne hakkeroi vielä semmoisen Suomen suurimman digitaalisen mainosnäytön. Sen mä näin pätkän, kun ne sen mainosnäytön hakkeroi. Joo, vaikuttaa aivan. Tosi mielenkiintoista. En ole ottanut haltuun vielä, mutta täytyy ehdottomasti. Veikkaan, että aika tämmöinen herättävä sarja just tuo ilmi tätä haavoittuvuutta joka paikassa. Kun... Kyllä. Mikä se oli? Team Whack, joo. Joo, Team Whack. Aivan helvetin. Välittömästi muistiin. Joo. Tämä. Katsotaan sen jakson, kun ne otsoi se identiteettivarkaus, ne ottaa sen tubettajan. Joo, soikku. Antaa, joo, soikku. Ne soikku antaa sille niin kuin luvan, että saatte koittaa ja niin kuin jonkun tiettyä aikaa. Sitten ne vaan niin kuin ihan niin kuin soittelee silleen ja niin kuin kyselee, joita esittää itseänsä lehtimyönä tai mitä tahansa. Tai... Eikö se oli silleen, että ensin ne selvitti, että missä asuu. Niin, ja ne selvitti sen Google Earthin avulla. Joo, ne tutki sen YouTube-videoita ja ne katsoi, että mitä siellä näkyy taustalla. Ja ton täytyy olla, että se on varmaan kuvattu sen kotona. Tuommoiset asiat näkyy. Sitten ne kävi oikeasti scouttaamassa, tekemässä location scout. Ja ne loppuviimein onnistui paljastaa sen kodin. Sitten ne miettii, että miten ne saa hakkeroitua sen salasanat.
ne teki LinkedIn-profiili, feikkiprofiili, joka oli Ylen toimittaja, ja sitten ne yritti ehdottaa semmoista ohjelmayhteistyötä, johon toiset lankesi ihan täysin. Joo, ne sai sen henkilökohtaisen se puhelinnumeron ja sähköpostiosoitteen, ja sitten sen niiden perusteella ne onnistui hakkeroitu siihen sähköpostiin, ja kun ne sai sen sähköpostin salasanan selville, ne ymmärsi, että kaikki ihmiset käyttää aina samaa salasanaa joka paikassa. Ne pääsi kaikki sen YouTube-tiliin, ihan joka paikkaan, kaikkiin somekanaviin. Joo. Ihan sairaan mielenkiintoista settiä. Sitten ne viritti sen sinne semmoisen videon, missä ne paljasti sen, että ne on onnistuneesti hakkeroitu. Nehän tuli vielä sen niin kuin tuohon läppärin webbikameraan, ne katsoi sitä, kun se katsoo sitä videoa. Se oli ihan hullu. Joo, kyllä. Mutta ihan sairaan mielenkiintoinen sarja. 10-minuuttisia jaksoa, helppo ottaa haltuun. Mä katsoin ne kaikki putkeen, koska se oli niin helvetin hyvä. Mutta ehdottomasti niinku vuoden parasta TV-viihdettä. Dogstop, Team Wack, Yle Areena, ammattihakkerit. Kaikki on hakkeroitu. Aivan perkeleen hyvä. Joo. Sitten mä katsoin tämmöisen leffan, jota hehkutettiin jossain. Löytyy ruudusta vielä vajan kuukauden. Tätä nauhoitettaessa Free Solo vuodelta 2018. Kertoo siis tämmöisestä Alex Hanoldista, joka kiipeää ilman mitään turvavaljaita. Ja tämä ei ole mikään harvinaishomma, että kiivetään ilman turvavaljaita, mutta tämä mies ottaa haltuun kaikkein vaikeimman ja korkeimman tämmöisen yksittäisen seinän, joka on sitten tuolla El Capitan, joka on siis Pohjois-Kaliforniassa oleva tämmöinen valtava vuori. Joo, ja siis se on, mä katsoin sen, mä unohdin kanssa, että sen kanssa olen katsonut. Ja mulla alkoi nyt heti jo kämmenet ja jalkapohjat hikoa, ajattelen sitä. Joo, siinä on niin järkyttävä korkean paikan kammo itsellä. Sitten katsoo sitä, niin ai saatana. Siinä oli kuvaustiimillä. Oli. Siltäkin vaadittiin ammattitaito. Mä katselin siitä YouTubesta ainakin löytyi siis tämän leffan tekemisestä. Joo, mä katsoin saman. Sitä, että miten ne kuvaajat kiipeili, mitä kaikkea niitä vaadittiin. Ja joo, se on tosi siististi, kuvattu. Sitten siinä oli joku kohtaus, kun siis joku ihan... No, siis oli se karatepotku-kohtaus. Joo, karatepotku, kun siis niiden piti olla kaukana, ne ei saanut olla lähellä mitenkään, että ne häiritsee sitä kiipeilijää ja ne pohti sitä, että miten se hoidetaan, että sekin on ihan kattomisen arvoinen se making of. Se oli todella hyvä, sekata. Kyllä. Joo. Niin se karatepotku-kohtaus, jos joku ei ole kattanut, niin sehän oli semmoinen, että tässä kalliokielekkeessä, siinä El Capitanissa oli 2 vai 3 sellaista tosi vaikeaa kohtausta. Joo. Tai kohtaa. Ja tämä karatepotku liittyi siihen kaikkein vaikeimpaan. Eli siinä oli tämmöinen niin kuin käytännössä alue, jos ei ollut mitään, mistä pitää kiinni. Ja sitten oli tämmöinen aika iso gäppi, josta pitää päästä läpi, jotta sä pääset ylöspäin. Niin siinä oli 2 tapaa tehdä se manööveri, jotta sä pääset sitten eteenpäin. Toinen oli joku pyörähdyshomma, joka yleensä aina epäonnistuu ja turvavaljaiden kanssa sitten se on niin kuin mahdollista sitä on kokeilla. Ja sitten toinen on tämmöinen karatepotkutekniikka, jos jalka pitää saada käytännössä niin kuin ihan vaakasuoraa toiselle puolelle sitten kielekettä. Kyllä sä tuet siihen itse sitten. Ja niin kuin. Joo, ja sitten sä hyppäät kuitenkin siitä silti ja sä oot kiinni semmoisesta pystyseinämästä. Ja se onnistui siinä, mutta se oli just niin kuin kaikki, sehän harjoitteli sitä tosi paljon siinä valjaiden kanssa. Se tippui monta kertaa sen valjaiden kanssa. Sitten niin kuin, että no niin, nyt mä menen ilman valjaita. Tää helvettiä, mutta sehän sanoisi, että silloin jonkinlainen Aspergerin oireyhtymä, että sille, jos se ei tunne sitä pelkoa ollenkaan. Mm. Sillä ei ole mantelitumakkeessa vai mikä jossain tumakkeessa, jossain tuolla aivoissa. Mantelitumake, joo. Joo, että se ei tunne sitä pelkoa tumake ollenkaan. Että se ei tunne, kyllä mä tunnen. Mä tunnen pelkoa nyt, kun mä mietin sitä. Joo. Hakkaa sydän, kun mä mietin sitä kohtausta. Herran Jumala. Erittäin kova. Jos ei se tunne pelkoa, niin oliko se myös sitten sillä tavalla, että onko siellä niin kuin myös muut tunteet niin sanotusti vähän vaimempia? Joo, siis silloin oli vähän... Silloin oli hirveän vaikea saada kiksejä, eli ilmeisesti sen takia harjoittaa. Se oli just näin. Eli se mantelitumake rajoittunut. Joo, se mantelitumake aktivoitu ainoastaan tämmöisestä ääritekemisestä. Joo. Ja sillähän oli just, se oli kasvatettu silleen semmoisessa perheessä, että siellä ei halailtu ikinä, eikä sanottu mitään, minä rakastan sinua, Alex.
Ja sillä kesti aikuisiellä, se opetteli vartavasten tuon halaamisen, koska Jenkeissähän on tosi yleistä se, että halataan ja tervehditään ja ollaan lähellä, kun ollaan kanssa Suomessakin käymisessä. Perjantai-iltana kuuden kaljan jälkeen, niin, niin. halaillaan. Fortessa. Kyllä, Fortessa, sunnuntai-Fortessa halaillaan. Joo, niin tuota, sillä oli kaikki nämä tosi vaikeita ja... Siinä oli kaikki nämä sillä Aleksilla tosi vaikeita. Sitten oli se tyttöystävä, joka sitten taas oli kauhean läheisyyden kipeä. Ja, joo. Ja se niin kuin ymmärsi sen Aleksin hommia, mutta se jotenkin opetti kuitenkin sitten sitä, että näin kuuluisi toimia. Mä ihan skidisti vähän ehkä ärsytti se siinä dokkarissa. Se. Joo, se nainen vähän pilasi tunnelmaa. Niin. Se oli vähän sinne ankeutta. Vähän silleen, että älä nyt tuu tänne, nyt puhutaan tuosta free solo kiipeilystä ja tästä järkyttävästä kauhusta, ei nyt mitään draamaa tähän. Niin, älä nainen jarruttele häntä. Niin, käy vattalleen niin, ja kattelee. No, amerikkalaista hapatusta tungeltaan väkisin jokaisen. Kyllä. Se on sääli. Ja se nainen ei halunnut, että niin, saat sanoa. Kiipeilyyn liittyen, puhutaan leffoista ja peleistä paljon, mutta tähän liittyy siis pakko mainita eräs kirjasuositus, jos kiinnostaa tämmöinen kiipeily ja kiksien hakeminen, niin sellainen kirja kuin Jäätäviin korkeuksiin, John Krakauerin kirja. Luin tuossa tänä talvena. Se tuli 90-luvun puolivälin jälkeen ja sijoittuu siis Mount Everestille. Siellä oli tämä Ysärin puolivälistä tämä vakava onnettomuuden sarja, missä siellä Mount Everestillä tuli yhtäkkiä, piti olla siis kaunis kiipeilyilma, porukka oli menossa huipulle ja tuli lumimyrsky. Ja siihen liittyi monenlaisia asioita, sit, minkä takia siellä monia ihmisiä menehtyi. Mutta tämä John Krakauer oli siellä siis mukana. Hänen piti tehdä tämmöiseen kiipeilylehteen juttu tuosta Everestin retkeilyä ja näiden kiipeilyretkikuntien näiden järjestelyä, siis tästä yltiökaupallistumisesta. Siellähän on niin kuin jonoksi asti näitä kiipeilijöitä. Niin kuin siinä on se tietty kausi, tietty ikkuna, milloin se pystyy kiipeämään. Ja sen piti tehdä siitä juttua, ja se oli, että hän sitten kiipeä huipulle myös tämän porukan mukana. Mutta kävikin sitten tällä tavalla. Ja se teki tosi pian tämän onnettomuuden jälkeen, niin se teki siihen lehteen artikkelin, ja sitten alkoi pännimään se, että siinä oli, hän teki siinä tiettyjä virheitä, kertoi vähän vääristä henkilöistä, vääriä juttuja. Ja hän koki, että hänen pitää tehdä kirja sitten siitä, jossa se vähän oikoo näitä väärinkäsityksiä kertoa tarkasti, että mitä siellä vuorella sitten loppujen lopuksi tapahtui. Mutta kannattaa lukea, se on kertomus siitä, että miten tämmöinen ehkä koppavuus ja välinpitämättömyys ja tämmöiset hyvin pienet asiat, että kun ne lähtee kertautumaan siellä tuommoisissa ääriolosuhteissa, niin mitä ne voi vaikuttaa. Ja sitä, että miten vaikeaa, että minkälaisia ihmisiä siellä on, että hakee näitä kiksejä, kun ne kiipeilee tuonne niin kuin dead zoneille yli 8 kilsaa, missä ei niin kuin pitäisi pystyä olemaan hengissä kovin pitkiä aikoja. Niin siis siihen tulee oikein se viima ja pakkanen tulee oikein iholle, kun sitä lukee. Joo, sitten kun se kirja on luettu, niin sit samasta aiheesta elokuva Everest vuodelta 2015. On se. Kyllä, ja se on, ja siinä se on itse asiassa sitä sama äijä, John Krakauer on hahmona mukana. Michael Kelly näyttelee sitä siinä. Ja se kertoo tästä samasta. Se kertoo tästä samasta tilanteesta. Se on niin kuin tämä sama asia, mitä tuo kirja kertoo, mutta elokuvan silmiä. Tämä on myös 3D-leffa. Mä oon käynyt katsoa joskus siis 2015 tämän pressinäytöksessä, ja se oli 3D-nä esitettiin silloin, ja mun mielestä se oli todella vaikuttava. Sitten mun mielestä Everest oli myös hyvä. Joo, siis sehän aivan, IMDb:n score on 7.1 kautta 10. Ja se oli hyvä, mutta 3D-nä vielä vitusti parempi kuin mitä se on 2D-nä sitten. No, varmasti. Se oli Jäätäviin korkeuksiin se kirja. Niin... Jäätäviin korkeuksiin, joo. Okei, hyvä, pistän tuohon yle. John Krakauer, okei, pitää ehdottomasti lukea. Se kannattaa tsekata. Okay. Ja siinä leffassakin kerrotaan noista vuoden 97 murhenäytelmistä, että kun silloinhan siellähän niinku tuli just tämä. Siinä leffassahan näytetään just se, että miten se myrsky yhtäkkiä nousi ja... Sitten joku kuitenkin halusi kiivetä loppujen lopuksi sinne ylös asti ja osa ei. Joo, kyllä. Joo, siinä oli tämmöisen monen yhteensattuman summa. Mä en muista, että kuinka monessa, jos on 100 kiipeilijää, niin kuinka moni niistä menehtyi, jos Everestille kiipeä. Se oli joku, oliko se näin, että joku ihan siis, oliko 1-400 tai jotain.
Niin, se on aika pieni. Ilmeisesti, joo, K2 on ilmeisesti maailman vaarallisin vuori. Jostain muista lukeneeni, että 1/4 menehtyisi. Oho. Jotka sinne yrittää. En tiedä. Joo. Mulla on tämmöinen onko te koskaan miettinyt, että te lähtisitte valottamaan jonkun vuoren? Ei, mä oon polttareissa kivennyt tämmöisen peruskiipeilyseinän. Simo saattaa olla mukaan siellä. Mä saatan olla mukana. Voin sanoa, että en helvetissä kiipeä. Miksi? Joo, mullahan juotettiin sellainen litran joku leijonapullo ensin. Ja sitten sen jälkeen mut pistettiin kiipeämään sinne. Mähän kiipesin ihan helvetin nopeasti sinne, mutta en mä sen jälkeen osannut enää kiivetä. Mä olin päässyt sinne ylös ja sitten se alkoholi vaikuttaa. Niin sitten, mä oon jo täällä. Niin. Mä tein mut näin jo. Aivan saatana vaikeetahan. Se on vaikka noissa on niinku kiipeily tommosissa palatseissa, niin niissä on tosi hyvät ne grippipinnat, mistä saat kiinni. Mm. Verrattuna oikeaan johonkin kallioon, niin ei niissäkään mikään helppo kiivetä. Sehän vaatii ihan älyttömät jotkut syvät vatsalihakset ja kaikki semmoiset lihakset, mitä itse en omista. Kyllä. Ja aivan vitun sairasta. Ei kyllä kiinnosta yhtään kiivetä minkään Everestin tai K2-hupun, mutta Veikka Gustafsson, sehän on vallottanut noin kaikki kukkulat. Joo. Vissi useamman kerran. Ilman lisähappiakin kiivennyt Everestille. Joo, olisiko ollut. Joo. Veikka. Sitten siitä oli sellainen vuorikiipeilijä Veikka, figuuri, action figuurikin tehty. Niin, olikin muuten joo. Joo. Mä oon kiivennyt 40 metriä korkean nosturiin, on kiivennyt joskus kuvauskeikalla, ja se on ollut ehkä, se oli sellainen top of the world -kokemus, että hirvitti sekin, että kyllä se riitti. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin tullut sieltä alas, siis mut laitettiin ihan yksin omaan tahtiin kiipeämään sinne. Ja se oli siis semmoista aikaa, kun ei ollut noita droneja vielä, niin sitten piti jostain ilmasta. Piti kiivetä. Piti kiivetä nosturiin ottaa kuvaa. Ja sitten mä tulin alas sieltä, niin sitten ne kysyi, että pitikö sulle kukaan mitään turvallisuuskoulutusta, onko sulla mitään niin kuin tämmöisiä suojavarusteita? Ei, joku vaan sanoi, että kiipää sinne ylös koppiin. Ei mulla mitään ollut. Sieltä tuli ilmeisesti tällä henkilölle sit vähän sanomista ja kohta mut vastaan. Mutta en mä sieltä sit onneksi tullut selänä niin alas 40. Hyi saakeli. Joo, noin kuumattavi noin. Okay. Mitäs muuta Christian olet katsonut? Sitten mä oon katsonut ton Queen-leffa Bohemian Rhapsodyn viime viikon loppuna. 10/10. En mä nyt ihan 10, mä annoin 4/5. Mikä? Se oli hyvä, mä tykkäsin kovasti, mutta ei se nyt mikään täydellinen elokuva mun mielestä ollut. No ei tietenkään, mun on pakko jäävätä itteni, koska mä oon niin Queen diggari. Mä en siis ollut mikään Queen diggari, enkä mä en oikein tunne niitä biisejäkään niin hyvin, mut nyt mä ton leffan myötä mä innostuin kyllä. Mä ymmärsin sen koko Queenin pointin. Se on musta hienosti avattu siinä, että mikä teki Queenista erikoisen, että just että se kokeellinen biisien teko. Et mulle ei ne melodiat ainakaan nuorempana iskenyt yhtään, eikä se muutenkaan se tyyli. Mut nyt mä ymmärsin sen ja nyt mä jotenkin innostuin siitä. Ja ne on tosi vaikuttavia ne kohtaukset, kaikki ne stadion systeemit. Ne on uskomattomia. Se ihan se viimeinen kohtaus, se on tehty niin siististi. Mä olin ihan sitten, niin kuin pikku fangirl. Katsottiin vaimon kanssa sitä, kummankin silleen, että halleluja, vedettiin seuraavat 2 viikkoa. Nehän rakensi, tai siis teki sen, lavasti sen koko vitun Live Aid-konsertin uudelleen ja maksoi valtaita. Siitä on YouTubesta semmoinen video, kun missä se on otettu se leffan kohtaus, ja sitten samat keikat, Freddie Mercuryn aidot keikat. Niin sehän ne kaikki liikkeet on ihan samat. Joo, nehän on tuossa Rami Malek vetää aika kiitettävän roolisi. Joo, ne oli siinä Blu-rayn ekstra materiaaleissa myös. Joo, mä tuubista. Jotenkin mua ehkä vähän häiritsi se Malekin se purukalusto, että oliko se vähän liioiteltu, tai sitten se jotenkin sopinut sen naaman. Niin kuin ei, Freddie Mercurillahan oli purukalusta tuommoinen, oli. Sillä oli ihan järkyttävät semmoiset majavahampat. Niin oli, mutta musta se oli jotenkin, se ei niin kuin sopinut sen Malekin kuontaloon silleen, miten se sitten taas oli huomaamattomampi Freddie Mercuryn purukalustana. Niin, että se vähän, niin. Että Mercurylle tavallaan niin kuin kasvun luustoon sopi ikään kuin, että se totta kai näkyy, että se on niin kuin, se on
majaavan niin, näköinen. Tuossa se vähän ollut, niin kuin Malekin, niin, Malekin naama on sitten paljon jotenkin hoikempi tai luisevampi, kapeampi. Ja sitten kun oli se purukalusto, tämmöinen, tota, mikä se nyt on, miksi sitä sanotaan, tämmönen, joku maski, niin se oli jotenkin öve, liian överin näköinen. Tuossahan alun perin piti olla muuten tota, toi Sacha Baron Cohen piti näytellä sitä. Se olisi sopinut. Ei välttämättä olisi ollut mikään huono valinta. Siis sehän näyttää vähän samalta muutenkin kuin Freddie Mercury. Mutta silloin oli sitten silleen, että Sacha Baron Cohen halusi siihen korostaa liikaa niitä homoasioita. Ja sitten kun se on koomikko, niin se olisi halunnut tuoda siihen sellaista omaa touchia ja just vähän semmoista överiä, niin se oli ihan liikaa tuotantoyhtiölle ja sitten niin. Sit, Mercuryn omaisille, ne ei halunnut, että niin. Baron Cohen. Se leffa ei ole Freddie Mercury's Life, kun se leffa on Bohemian Rhapsody, se kertoo Queenista. Se kertoo, niin. Ja sitten se oli tota, se oli just mahtavaa, että sitä niin kuin ei pröystäyty sillä niin kuin homoasialla ja niillä, sillä tota, huumeiden vetämisen ja tämmöiset. Siinä keskityttiin kuitenkin, sanotaan, 85% siihen, niin kuin, siihen Queeniin ja siihen musiikkiin niin. Ja niinpä. Sen, niin kuin sen taipaleeseen, mikä oli siisti juttu. Se oli tosi, esimerkiksi taas verrattuna Meanwhile in Suomi, kun tehdään Matti-elokuvaa, niin ei mäkihyppyä paljon, muutamat kisat ja taas juodaan viinaan. Ja pahan pidellään naista. Kyllä, just näin. Joo. Mutta Jasper Päkkänen pääsi kyllä sitten eteenpäin, ettei ei jäänyt viimeiseksi rooliksi. Ei. Piti muuten tästä Malekista, niin tota, tähän Queen-elokuvaan liittyen, niin musta sopii erittäin hyvin siihen, että tota, Malek on jotenkin sellainen jännä mystinen hahmo ja näyttelijä, että se ei niin kuin, mun mielestä se ei niin kuin vielä pilalle analysoitu missään. Niin. Että se on tämmöinen jotenkin oivallinen hahmo, esittämään tuollaista niin kuin ikonista tyyppiä. Ja tiedättekö muuten, missä sotasarjassa Malek tota, no oli aika näkyvästikin esillä muutamissa jaksoissa. Ei nyt mä, ihan tuoreen. Kun mä yksi päivä just googlasin Rami Malekin, kun mä tiedän, että se olisi Mr. Robotissa ollut. Siinä oli, joo. Mä muistan sen parhaiten tuosta Until Dawn pelistä. Joo, se oli toi The Pacific-sarjassa. Eiku joo, Pacificissa. Tota, siellä tota, oli aika tämmöinen häiriintynyt kaveri. Sehän heittelisi jossain kohtaa pikkukiviä tämmöisen tota, kuolleen vihollisen pääkallo, kun oli tullut reikä päähän niin tota, heitteli sitten reijästä pikkukiviä sisään. Ja tähän, hän onhan siitä sitten vähän eri rooleihin päätynyt. Sitten kyllä. Joo. Malekillakin ihan hyvä näyttelijähistoria. Se on ollut Halo kakkosessa tämmöisenä ääninäyttelijänä. Sitten se on ollut Night at the Museum-leffassa, ykkösessä ja kakkosessa, ainakin 2-4 TV-sarjassa. Siinä museo, Night at the Museum, se oli se joku Azteekki kuningas tai joku Egyptin Akhmeras. Kuningas. Akhmeras, no niin. Akhmeras. Akhmeras, get down. Get down, Akhmeras, I will explode. Sitten se on ollut Battleship-elokuvassa ja Oldboy-leffassa. Battleshipissä. Niin, Simo, kerro tämän Battleship-leffa. Homma. Mä en ole päässyt siitä vielä käydä. Anteeksi muuten, jos mä keskeytin. Kerro tarina Battleship-elokuvasta. Siis se on hyvä leffa. Joo, siis niitä on nimittäin kaksi, mutta siis, tai siis se toinen oikeastaan, niin siis se on American Battleship se toinen. Joo. Mä en enää, siis mä tein siitä arvostelun tota joitakin vuosia sitten. Ystäväni Christian tässä mikrofonin ääressä niin antoi mulle Blu-ray-julkaisu, että tee siitä arvostelu. Ja tota, mähän menin sen sitten katsomaan. Tarkoitat varmaan Kristalla. Kristalla. Joo. Niin tota. No tää alkoholit on ollut kun. Joo, ymmärrän. Mulla on myös alkoholit. Mutta siis tota. Pakko mainita. Erikseen. Joo, siis se leffa siis koostui siitä, että siinä oli tota meritaistelut, oli jotenkin tällaisia vanhoista dokumenttifilmeistä otettuja pätkiä, missä ammuttiin tykillä veteen. Ja sitten seuraavassa kohtauksessa oli lähikuvia tämmöisistä kulmiaan kurtistelevista jostakin meriupseereista, meripojista, jotka kyseli, että what the hell is going on? Ja sitten tota, sit katsottiin tutka, ja sitten tuli joku maailman kämäsin
CGI-efekti, ja taas tuli sitten dokumenttielokuvasta pätkää, kun ammuttiin tykillä veteen. Ja sitten tätä toistettiin 10 kertaa, kunnes elokuva päättyi. Joo, mutta se on siis ihan... 5/5. Nähän joutui johonkin oikeustaisteluun, koska siis sehän meni niin, että tämä Battleship-leffa tehtiin ensin isolla rahalla, ja nämä teki heti sen pikkurahalla sitten perään tämän American Battleshipin. Ne joutui muuttaa oikeustaistelun myötä sen nimeksi American Warship. Ai niin se meni, joo. Mä muistan enää, että miten se meni. Jos rakkaat kuulijat haluatte lukea, niin äärimmäisen hauska arvio löytyy ihan respawn.fi:stä hakkusanoilla American Battleship tai American Warship. Molemmilla pitäisi löytyä ihan siitä omasta hausta. Niin täällä on ihan tämä jo intro tässä arvostelussa. Saa vatsan kippuralle. Sä oot kertonut, että tämä on armotonta sähläystä alusta loppuun. Mä oon itse asiassa, sä linkkasit Kristian muuten, mutta tuon Simon artikkelin muuten yksi päivä mulle, että luet toi. Ja se oli, mä muistan itsekin, sehän on varsin hersyvää luettua. Joo, eihän siitä Pulitzeria tullut siitä arvostelusta, mutta... Tuli, se on mulla. Se on tässä, tossa, ole hyvä. Eiku niin onkin, anteeksi. Älä kyllä, se on mun laakeri, älä sitä vie. Se on toi tossa. Joo, kyllä. Joo, mutta sellainen. Joo. Mennäänkö illan aiheisiin, vaikka Kristian? Ei, mulla on vielä, mä katsoin eilen tuosta Nunna-elokuvan. Nunna. Se on tää. Konnia. Se oli tää siis kirottu. Nunna ja Konnia nelonen. Kirottu spin-off. Nunna the Nun. Ja se oli vähän silleen, että ihan ok kauhu, sitä saa mistä maksaakin. Eli se mitä traileri lupaa, niin se on just sitä. Mutta se on tehty vähän silleen, että pienillä asioilla sitten olisi saanut oikeasti paljon pelottavammankin. Et se mones kohtaa niin näyttää liikaa ja selittää liikaa, paljastaa liikaa. Sitten siinä on semmoisia zombinunna ilmestyksiä, jotka pilaa sitä meininkiä. Jos niitä ei olisi ollut ollenkaan ja olisi näytetty vähemmän tätä päänunnaa, niin se olisi ollut ihan helvetisti pelottavampi. Mutta koska näin ei ollut, niin se ei ollut ihan niin pelottava. Mutta kyllä se musta oli ihan ok, tuommoinen 2 tähden viihdyke. Ei mikään super erikoinen, mutta ei mikään ihan sysipaskakaan ollut. Tuleekohan joskus tuommoinen kauhuleffa, missä niinku kuvataan niinku katolisia pappeja niinku arjen kiemuroissa? Toivottavasti ei tule. Toivottavasti ei tule, mutta se on järkyttävä kauhan. Menis tunnin ohitte. Reality. Niin. Kyllä, The Conjuring 6, Catholic Priests. Ota minun synnin valtikkani suuhun. Lukitkaat lapsenne. Noniin. Joo. Sittenhän tämä selvisi Blu-ray Extraista. Mä olen jotenkin tosi yllättynyt, että tämä Nunna-hahmo, joka siinä on, niin se ei olekaan mikään maskeerauksen tulos, vaan se on ihan oikea näyttelijä. Et silloin aina, mitä silloin on meikattu mustat tämmöiset silmän ympärykset ja suun ympärys ja sitten piilolinssit, mutta se naama on siis se naisen oikea naama. Ja se on aivan siis todella karmivan näköinen nainen. Se on hyvä tuommoinen iskurepliikki. Oppas eikö sinä muuten helvetin karmi. Sinä muuten, olitko sinä sen nunna siinä nunna-elokuvassa? Tämä naisen... Karmivan näköinen. Jos haluatte googlata, niin Bonnie Aarons on tämä naisen. Se on niin kuin siis todella kuumottavan näköinen ihan itsessään jo. Tuli mieleen tästä vähän tällainen... Oho, niinpä se onkin. Manaaja-tyyppinen leffa, missä tämmöinen... Onko se joku tämmöinen teini tyttö joutui jonkin pirulaisen kohteeksi, hänen sisänsä meni tällainen hirmuhenki ja sitten se alkoi vääntelehtimään ja joka asento on siis keho ja naama. Ja sitten mikä hitto sen nimi oli, katsoin tuossa pari vuotta sitten, mutta oli ihan helkkarin pelottava. Siis se oli jotenkin ylinotkia se tyttö ja kasvot oli jotain ilmeisesti kumiset kasvot hänellä. Luonnostaan siis ne vääntyy aivan todella irvokkaisiin asentoihin, eikä tarvittu erikoistehosteita. Eikö se ollut mikään Emile Rosen riivaaja? Olisiko se ollut se? Koska se vetää aika solmuu siinä yhdessä vaiheessa, kun se makaa siellä liikkumattomana maassa ja sitten sen kämppäkaveri siinä tai sen poikaystävästä, että mikä sitten se yhtäkkiä alkaa vaan huutaa ihan vitusti. Olisiko se vai mielestäni se oli joku muu? No, tässä yritän sitä nyt
kovasti taipuisia. Tässä samalla on. Kauhu näyttelijät. Hihkaise sit, kun keksit, koska joo, meillähän kello tosiaan rientää. Meillä on mennyt tähän puolitoista tuntia tähän perinteiseen esittelyyn, johon menee yleensä vain tunti, niin meillä jäi pääaiheeseen helvetisesti vähemmän aikaa, mutta mennään siis päivän pääaiheen kimppuun. Mennään. Eli mikä muisteloihin siitä, niin mikä se oli, mistä kaikki nämä Call of Dutyt, Battlefieldit, Apex Legendsit ja Far Cryt, kaikki onkaan saanut oikeasti alkunsa. Silloin meidän täytyy palata siis tonne 80-lukuun vai? Simo, on sitä varten meiltä mukana kästissä, että sä muistat, mistä kaikki lähti liikkeelle ja mitä oli ennen Apex Legendsia. Niin, mä oon tässä puolitoista tuntia odottanut. Niin. Ärissyt täällä, että koska mä saan kertoa näitä muistoja. Kerro nyt. Olen sitä sukupolvea tosiaan tuota, että kuusnepat ja Amiga 500 tuli hyvinkin tutuiksi ja pelit, ja tuota, kuusnepa tuli tuossa ala-asteella ja perheeseen. Mehän oltiin siis, me oltiin porvareita, että meillähän oli, siis mulla oli levyasema kuusnelosessa. Eikä mikään kasettiasema. Ei nauhoitettu radiosta yöllä pelejä, jumala. Ei nauhoitettu, ostettiin lerppuja datainfosta, ja sitten kun kun oli yksipuolisia lerppuja, niin sitten leikattiin toiselle puolelle, tiettekö se lovi, muistatteko, kun niissä oli lovet? Mulla ei ollut koskaan lerppua sen ajatella, että niin sit, lerppujen kanssa. Joo, niin sitten sen pystyi niinku kääntämään vähän niinku puolta, vähän niin kuin vinyylilevyssä puolta. Käännettiin lerpun puolta, niin sitten siellä toiselle puolelle pystyi tallentamaan, kun oli leikannut sen saksilla sen tiettyyn kohtaan loven. Siihen, joo, että siis näin vanha mä olen. sun piti sanoa, niin. Siis tuossa mä kovasti koitin miettiä noita niin kun, ehkä tommosia niin kun itselle tärkeitä FPS-pelejä, niin kun, mihin tuli törmättyä. Miten se nyt sitten määritellään? Mitkä oli ensimmäiset FPS-pelit? Tai siis mistä se on lähtenyt? Mä en tiedä, onko se eka, mutta ainakin ihan ekoja, niin oli 1980. Ja oli sellainen peli kuin Battlezone, ja se oli Atarille. Joo. Siitä tuli Stellar 7. Eikö se ole se niin kuin kakkonen periaatteessa? Vai se varmaan on se, joo. Joo. Oliko siinkin sellainen, koska tuossa Battlezoneissa, siis mä luulen, koska noissa Atarin peleissä oli, että siis musta tausta grafiikka oli vihreitä, jotain vihreitä viivoja, pikseleitä sun muuta. Joo, siis hyvin paljon tuommoista vektorigrafiikkaa. Niin, joo, kyllä. Että tuossa Battlezonessa, siis siinä mentiin, muistaakseni, niin jonkinnäköisellä tankilla siinä mentiin näiden vihreiden viivojen seassa ja ammuskeltiin. Se on varmaan, että kyllä se nyt voidaan FPS-äksi laskea. Joo, tässä lukee niin kuin Stellar 7, Video Game Based on the Arcade Game Battle Zone, kyllä. Joo. Kyllä, mut ihan 80 alku. Joo, se on ollut mutta siis mä oon ollut kyllä ihan vauva. Silloin kun toi on ilmestynyt, en ole itse pelannut. Mä muistan sitten jossain vähän niin kuin, pikkasen tuli vuosia, muistan mä jossain tuon nähneeni kyllä. Mutta silloin mitä sitten niin kuin itse alkoi joskus pelaamaan kuusnepalla, niin jostain sain tuon Star Wars-pelin käsiini. Oikein brändi. Siinä oltiin siis X-Wingin puikoissa. Oho, oikein. Ja FPS-nä. Siis kyllä se voisiko tänne FPS-äksi sanoa, kyllä siinä oltiin niinku... Oliko se, mikä se alusta sä sanoit? Kuusi Nepalle oli, Star Wars. Mutta sitten oli Amiga 500, se oli myös, se oli siinä niinku ihan eri luokkaa. Että se oli paljon pelattavampi ja pehmeä ruudun päivitys oli. Mm. Mutta siis avaruusaluksella mentiin, että kyllä se niinku katsoin siis, että itse niinku... Ensimmäisen persoonan. Person shooter ei ollut mikään sellainen, että niin. Vähän tämmöinen simulaattorihenkinen, mutta Mikä on muuten toisen persoonan peli, kun on ensimmäisen persoonan, joka on silmistä katsesta kohdattu? Se on sitten... toisen persoonan esimerkiksi Resident Evil 4, muistaakseni. Se on niinku, tai se ei välttämättä 4, mutta se on ihan siitä pään takaa, niinku periaatteessa niinku tuosta olkapään kautta kuvattu. Mun mielestä se on second person. Onko se vähän sama, mitä... ihmisen takaa siitä.
Niin. Joo. Eli onko se niinku, jos on Dead Space-pelit, niin onko joo, se... Joo, joo, jotain tyyliä, mutta vielä vähän lähempää. Okei, okay, just. Ehkä, en minä tiedä. Voi olla. Erikoista. Do we have a second opinion on the second person? Ei jo, Juhani ei, tietää ei, sitä, mutta ei se. Niin, niin Juhani niin. Tietäisi. Juhani. Tietää kaikki sellaiset asiat, mitä kukaan muu ei tiedä. Niin se tietää ne. Se on kyllä jännä. Joo. Kyllä, ei siis mitä, niin, joo, siis kyllä. Ei. Paljon joo. Pakkasta Siberia, se ei katso, juu, tossa. Mulla on itse asiassa tämä mittari tässä, joka joo, pöydällä joo. Syöttää koko ajan Siberian lämpötilaa. Kyllä. Siellä on nyt miinus 12. Joo, mä oon konfannut sen tänne. Joo, Star Wars, kyllä. Se oli päräyttävästi. Mä muistan, siinä oli, ei varmaan kuin ei ollut kuusnapalla, ei se kai mahdollista ollut, mutta Amikalla siinä oli siis tota, ihan oikein puhetta kuulu näistä leffoista. Leffoista sämplättyjä tuli. Oi. Just the Forceit sun muut ja... Pienellä ja suhinalla taustalla. Joo, siis siellä oli. Sitten lennettiin se, Death Starin se kanjonissa lennettiin ja piti pamauttaa sitten sinne, minne venttiiliin nyt siinä joo. Pamautetaan ne ohjukset. Niin kyllä. Siinä, sehän oli hieno kokemus kyllä, muistanko pienenä poikana. Että ihmetteli, että miten voi olla, että niinku tietokoneella pystyy niinku tällaista tekemään. Eikä väritkään loppu ollenkaan kesken. Ei todellakaan loppunut. Olihan silloin useampi väri jo. Niin. Siis tämä on itse asiassa sellainen tarina, mä en muista, että mä kertonut joskus tämän tässä kästissä, mutta kun mä olin pikkupoika, niin mä piirtelin mun äidin veljen tietokoneella mummolassa paintbrushilla ja sitten mä olin yhden päivän piirellyt sen kanssa, niin sitten toi mun isomamma tai mun mamma, eli isoäiti tuli sinne mun selän taakse. Nyt lopetat kyllä sen, ne kaikki väritkin loppuu siitä. Et piirtele enää, et säästele niitä värejä. Joo. Logic. Vanhempi sukupolvi on aina ollut ihan pilalla nuorempien tekemisistä. Niin on. Se on tota. Mä olin sanata, mä en tiedä miten mä sen selitän, että miksi tästä ei lopu värit tästä paintbrushista. Joo, nämä on niin kuin siis, että... Niin. No kun mä, kyllä se loppuu se ulkomaalikin, niin. Kun tuohon laitat, Jeena, kyllä se purkki niin. Loppuu jossain, mutta vittu kun ei, joo, näissä. Niin. Me ollaan siis 80-luvun ihmiset on pilannut 20-luvulla syntyneiden ihmisten elämän. On varmaan. Tämmöisellä niin. Järjettömillä tietokoneella. Niin, kyllä. Mm. Kyllä sitä miettii. Ja myös 40-luvulla syntyneet, varsinkin mun porukat, mä oon pilannut heidän elämänsä hyvin pitkälle tietokonepelien avulla. Ja kyllä sitä miettii, että mitäköhän ne vanhemmat siis ajatteli silloin joskus aikanaan, että kun juniori istuu huoneessa ja naksuttelee joistikkiä aamusta iltaan. Niin. Ja kaiken maailman välkettä ja kökkörumpuja kuuluu kuusnepan äänipiireistä. Niin. No, niin, kyllä se pelottavaa oli, ja sitten tähän pyrittiin rajoittamaan ja kieltää. Eihän tuosta pojasta tule koskaan yhtään mitään. Mm. Niin. Ihan samalla tavalla nyt sitten niinku kauhistellaan teini-ikäisiä, että ne räplää älykkäelimiä. Niin. Siis paska määrä on vakio, ongelmien määrä on aina vakio, se vaan muuttuu. Siis mun äiti on joskus sanonut mulle, pienenä, muistan kun mä pelasin paljon Doomia ja Quakea ja tälleen näin, ja mä jännitin, että mä tykkäsin kovasti niitä peleistä, ja kun se kuulin niitä musiikkeja tälleen, mä kuuntelin silloin Stratovariusta ja tällaista, ja mun äiti tuli, ja se oli joskus, etkä sä ole mikään semmoinen saatanan palvoja. mä olin varmaan kuin 13-12, mä no. Että mitä? En. No kun sä kuuntelet tuommoista musiikkia ja pelat tuommoisia pelejä, mä no ei se, en ole äiti saatanan palvoja. Se oli kun Doomi tuli, mä veikkaan, että siis toi käytiin hyvinkin monessa perheessä. Kyllä. Mä en tiedä, oliko toi... Me ei olla uskovainen perhe, ei silleen, mutta... Joo. Silloin tabu, hirveä tabu silloin. Niin oli, ja muutenkin ilmiö. Joo, niin. Olihan se. Joo. En tiedä, olikohan sitten toi, siis olihan sitten niinku Doomia ja miettii edeltä ja siis Wolfensteinia, niin vertahan siinä oli ja natsisymboleja ja tällä tavalla, mutta kyllä toi Doomi sitten oli se, mikä sen todellisen kohun ja äläkän nosti vanhempien
vanhempien sukupolvessa. Kyllä. Ja sitten miettii sitä, että se pikkasen ennen Doomia, niin eikö se mennyt niin, että ilmestyi Mortal Kombat? Joo. Eli siinä oli, tuli näitä tota hillittömän väkivaltaisia pelejä. Joo. Samaan aikaan, että siellä kaikki maat meni ihan kriisiin. Miten niin, lapset niin, tein, kuolevat? Niin, ja saksalaiset oli ihan paskana. Joo, niin oli. Veret piti muuttaa vihreiksi, ettei sekoita. Joo. Joo, joo. Siinä oli kyllä vanhemmat ihmeissään, että mitä ne lapset pelaa. Se. Oliko se Mortal Kombat siis se, että siis sehän aiheutti sen, tuli nämä Jenkeissä nämä ikäraja-käytännöt pelejä. Joo, eikö se koska sitä ennen ei ollut? Ei varmasti, koska siinähän oli digitoidut hahmot. Nehän oli niin kuin aidot hahmot. Niin ne oli videolla kuvattuja. Digitoidut hahmot, niin varmaan ehkä sen takia, sit kun se veri oli niitä, ne oli niitä samoja pikseleitä, niitä vaan tursus vähän eksessiivisen paljon, ja se oli tosi väkivaltainen. Mm. Niin just sen, varmasti sen takia, että joo, en mä siisti ainakaan muista aikaisempaa jotain hirveän noin graafista peliä. Joo. Ei, sehän oli ihan omassa luokassaan. Sitten on hauskoa, löytyy YouTubesta Making of Mortal Kombat 1. Niin siinä on just miten on kuvattu sinistä kangasta vasten noi hahmot ja ne liikkeet. Ja sitten niitä vertaillaan siihen peliin itsessään. Ja erittäin mielenkiintoista settiä. Miten ne on käsin animoitu ne fatalityt. Mutta olihan se, niin muistatteko te silloin, koska se oli, siis se oli just ennen vuosituhannen vaihdetta, kun oli nämä Columbinein ampumiset. Joo. Ja Doomihan, sehän nousi siinä sillä tavalla esille, mikä niin kuin nosti uudelleen taas sen videopelien väkivalta. Niin, muuten nousi. Koska ne kerrottiin, että ne ampujat pelas, että ne olisi ollut hillittömiä Doom-faneja, ja ne jotenkin fantasioi tällaisista. Joo. Tällaisista, ja sitten siinä oli joku sellainen muistaakseni, että ne oli se ampuja, ne oli tehnyt koulussa ilmeisesti tunnella, siis joku harjoitustyö, niin ne olisi tehnyt jonkun, tai joka tapauksessa ne olisi tehnyt video, jossa ne ennen tätä ampumista, missä ne kehu jotakin, että kohta käy niin kuin Doomissa. Oho. Ja että niillä on joku haulikko, mikä niinku muistuttaa tämän Doomin haulikkoa. Ja se oli, mitä siellä kuoli siellä Columbineissa? Oliko se joku yli 10 siellä, joka tapauksessa kuoli ja haavoittu paljon päälle? Sitähän se on se dokumentti, se Mike Moren. Bowling for Columbine, just silleen, että sitä aselaista ja niin poispäin. Joo, kyllä. Tähän näytti myös aika paljon FPS-räiskinnältä, tämä live-striimi, joka oli nyt ihan just viime viikolla. Tämä muslimihyökkäys, tai siis tänne, mikä se oli, kirkko? Mikä se? Church. Joo, uuden sellainen hyökkäys. Christ Church. Joo, tyyppi striimasi sen livenä Facebookiin, ja mäkin näin sen tallenteen sitten. Mä en pysty katsoa, kun mä en se oli kyllä, siis se näytti tosi paljon. Se näytti tosi paljon FPS-räiskinnältä. Muistin joku Iltalehti tai joku uutisoikin siitä, että joku muukin oli huomannut sen aspektin, että se näytti ihan kuin peliltä. Mutta katoppa pelejä, niin kuin tänä päivänäkin, niin onhan ne siis hyvin reaalisia. Mutta se on silti, sehän oli se joku tutkimuskin, että silti, että väkivaltaiset pelit, niin ne on. Ei niin ne rauhoittaa ihmisiä, koska sä voit käyttää sinne sen energian sen. Sieltä ihan perinteisistä käyttäytymismalleista sun vanhempiesta. Niin, kasvatus. Miten sun pääseksään kouluun ja miten ylipäätään se ympäristö vaikuttaa niin paljon. Sitten jos isä pieksee, niin kyllä se sitten perintyy käytösmalli. Kyllä, siis miettii noiden pelien esimerkiksi kehitystä grafiikkapuolelta, niin jos nyt miettii sitä Wolfensteinia vaikka, niin tuossa pari päivää sitten kävin, mä itse asiassa pelasin Wolfensteinia ihan vähän niin kuin muistin virkistämiseksi tuossa, niin kyllähän se hirveän, vaikka siinä on niitä natsisymboleja sun muita, niin onhan se nyt hirveän kökön ja lapsellisen ja jotenkin tietyllä tavalla viattoman oloista. Siis tämmöistä hirveän amatöörimäistä.
siis niin kuin, niin nykypäivän mittapuulla, mutta silloin ei ollut ilmestynyt vielä mitään sellaista, niin, että niin pääsit itse vähän niin kuin omin silmin mukamas liikkumaan tuollaisella käytävällä ja ampumaan natseja. Niin. Ja lentää vielä. Tai, siis, tai tappamaan niin kuin tolleen, että niin. noin konkreettisesti, kun se on silmistä kuvattu se, että niin. vähän niin kuin tappamaan. Mutta niin. jos jumalauta siitä grafiikkaa satana pläyksistä, että joku saa hirveät kiksit lähteä ampumaan, niin kyllä on mielikuvituksessa aika rikas. Kyllä, näin. Kyllä. Joo, joo. Mennäänkö tuota... Mennään. Jatketaan vielä tätä FPS-hommaa. Niin sit ai vaatet tota... saunaa. Sauna Juhani Kakko lämmittää sitä varasta aika alilämpöisenä. Tästä FPS-hommasta tuli se mieleen, että jos me mennään eteenpäin, onko sinulla 80-luvut jotain, Simo, jotain muita esimerkkejä vielä, mutta sitten seuraava asia, mihin mennään, niin on nämä valopyssyhommat, jotka on ihan selkeästi jo FPS-räiskintää, mutta oliko sinulla kasarilta jotain vielä? En mä tiedä kasarilta nyt sen kummemmin. Mennään valopyssyihin. Mennään. Ne oli kasarilla nämä First Blood, ne oli aika samanlaisia nämä kuin Stellar 7, Star Fox. Ne oli näitä, että se oli yksi ruutu, siis sulla on se tähtäin siinä ja sitten siinä mennään. Sitten oli C6 Nepala vai oliko se Amikalla, oli Terminator-peli. Se oli 80-luvun kanssa, niin siinä oli semmoista niin kuin 3D, niin kuin vähän semmoista maisemaakin jo, mutta se oli myöskin semmoinen, että se ei ollut kuitenkaan, että sä voit ihan mennä sinne joka tapauksessa, mutta siinä se kääntyi se kamera pikkusen. Joo. Se taisi olla semmoinen, ja siinä oli joku yksi freimi sekunnissa varmaan. Se. Joo, virkistysnopeus. Joo. Hei, mennään. Nyt tuli mieleen, siis olihan kasarilta, muistatteko te, tiedättekö te, oli tämmöiset kuin Operation Wolf ja sitten oli Operation Thunderbolt. Ne tuli ennen 90-lukua. Siis olihan nekin jonkinlaista FPS-ää. Siinä siis hei, siis nämä pelit! Näyttö scrollas. Sitä ei pystynyt itse liikuttamaan, mutta siis sitä pointteria liikuteltiin. Sitten siellä juoksi kaiken maailman sissejä ja siviilejä ja punaisen ristin tyyppejä. Tämmöistä niin kuin kolikkopelimeenikä. Sitten jälkeenpäin tuli mieleen, että se on vähän niin kuin samantapainen ympäristö oli kuin tuossa jossain Schwarzeneggerin kommando, kun hyökätään tämmöisen niin kuin banaanivaltiosaarelle. Mutta siis niin tähän perustui vähän... johonkin leffaan, ainakin tämä Operation Thunderbolt. Tämä on myös Oceanin käännös jonkun leffan, samannimisen leffan. Joo. Jos Nintendolla mä oon tätä Operation Wolfia, olen kyllä pelannut. Joo. Thunderbolt kato, on siis niin Super Nintendo-ajot jo. Joo. En mä tiedä, onko se. Joo. Niin. Mutta se on FPS. Välähdyksiä oli näistä FPSistä, niin kuin oli jo. Oli. Ja ennen Wolfensteinia jo, että... Joo. Tämä oli 87, tämä Operation Wolf Nintendolle. Joo. Onko se niin vanha? Okay. 87 Operation kolikkopeli ja Nintendo Entertainment System. Tämä on ollut myös kousupeli. Kappas. Joo, mutta sitten mennään valopyssyihin, koska se oli kova ja se oli käänteentekevä. Duck Hunt varmaan kaikki muistaa, kun se oli osa Nessiä. Eli 8-bittisen Nintendo. Mulla ei ollut, mutta kavereilla oli ja sitten se oli hauska. Mä en ikinä osunut niin saatana lokkeihin. Mulla oli. Pistät, kato sen pystyn siihen telkkariin kiinni. Niin se no sitähän jengi harjoitti, joo. Niin, sillä mä sitä pelasin. Mä tykkään huijata kaikissa. Kunnot siittaukset. Ja huijaa kaikissa. Mutta sitten pelihallit, eli nämä arkadet, oli kyllä täynnä kaikki. Toinen toistaan siistimpiä. Ja 90-luvulla etenkin niin homma lähti menee. Turun pelikaani. Joo, kaikista leffoista tehtiin joku tämmöinen räiskintä, että Rambo pääsi ampuu solttuja. Sitten oli Terminator 2, oma tämmöinen FPS-valopyssyräiskintä. Die Hard Trilogy 2. Joo, niin sehän itse asiassa tuli Pleikkari 1 oli tämä. Siinähän oli joo, ihan kunnon. Die Hard 2 on myös valopistooli, kolikkopelin löytyy. Olen sitä pelannut joskus ja siinä pystyi tuhoamaan koko ympäristö. Joo, se oli ihan sairaan siisti. Uskomaton. Joo, ihan sairaan siisti. Jurassic kyllä. Park on käännetty. Oi, kyllä. Oho. Silent Scope on tämmöinen joo. Jonkinlainen klassikko, Alien 3, The Gun. Mahtava iso, super iso sellainen tykki. The ase. Vedät vaan niitä vitu elinit lyttyy. Sitten Segal oli tämmöinen aika iso ja massiivinen pelisarja kuin Virtua Cop, joka sitten Sega Saturniinkin muistaakseni PClle. Se on Virtua Cop 2 pelattiin. Joo. Törkeästi pelikaanissa ja sitten Time Crisis 2.
kakkonen. Joo, Time Crisis oli. Se tuli pleikkari ykkösä muistaakseni. Joo. Niissä oli silleen noissa pleikkarin FPS-räiskinnä, että se kamera liikkuu itsellään ihan niin kuin valopyssypeleissäkin, mutta sitten se pystyy sitä tähtäintä liikuttaa ympäri ruutua. Se oli sama mekaniikka siinä Die Hard kakkosessakin. Mutta... Joo, kyllä. Just. Joo. Tämä on tämmöisiä niin kuin, se on lokomotiivinen, se menee itsestään. Sä menet vähän niin kuin radalla se menee, ja sitä vaan niin vähän niin kuin House of the Dead 1-3 pelit esimerkiksi, ihan loistavia, tuli silloin joskus 90-luvulla zombipelejä, jotka oli ihan sairaan siistejä. Mä muistin, mä katsoin tänään sitten YouTube-videonkin House of the Dead, oi vitsi, ne oli siistejä, katsoin sitä videoa, että helvetti, onko tämä näin rujon näköinen ollut joskus. Ja silloin, kun sitä on katsonut, niin silleen, että tästä ei voi pelit enää parantua. Joo. Mä muistan, kun mä siihen Virtuakoppiin tutustuin Linnanmäellä. Se oli niin jotenkin maaginen kokonaisuus. Mä, sit, kun mulla ei ollut mitään pelikonsolia eikä mitään sit sen ikäisenä, niin mä rakensin silleen, että mä tein Legoista samantyyppisen skenaario, missä oli rosvoi ja autoja. Ja sitten mä ammuin semmoisen kiekkopyssyn kanssa niitä omassa huoneessa. Ammuin niitä rosvoja ja sitten meni autot välillä vähän paskaksi kanssa, kun ampui ohi ja... Se oli jotenkin tosi hienoa. Se oli ainoa tapa, miten mä sitten lapsena regeneroin tämän VirtuaCop-innostuksen. VirtuaCop-raivon. Niin. Kouluampumaan vain ammuit Legoja. Niin. Sinusta tulikin seesteinen aikuinen sitten myöhemmin. Tasapainoinen ja seesteinen. Kristalla. Mä itse asiassa näin, tuosta tuli tuosta Jurassic Park-valopyssy-hässäkästä. Mä olin viime kesänä laivalla, oltiin perheen kanssa, niin siellä laivalla oli tämä Jurassic Park valopyssy peli edelleen toiminnassa. Mä katsoin, nyt on muuten vanha, herran jumala, tämä on 93 vuodelta. Millä laivalla te olette ollut? Se oli joku Viking, mikä tuossa Turun ja Ahvenanmaa ja Tukholman läpi. Amorella, Rusella. joku näistä. Rusella pohjassa jo. Onko se pohjas vai? Eikö Rusella voi olla pohjassa? Ei, kun se on jossain. Hei, Maarianhamina Kapelsäär tuli nyt yhtäkkiä mieleen, niin siellä se taitaa olla. Mä ajattelin, että ei vanha kunnon Rusella. Ei, eihän tuossa meidän merialueellakaan ole mitään muita vakavia autovaatto-onnettomuuksia sattunut, tai tässä lähistöllä muuta kuin Estonia. Ei sentään, ei Rosella sentään. Sitten oli tämä copter-line. Pelasitko sitä laivalla silloin, kun sä pelasitko sitä Jurassic? En pelannut, mä katsoin, kun joku toinen pisti sinne kaikki markkansa, mitä taskusta löytyi. Sehän toimi markoilla. sä pystyt vaihtaa sieltä kassalta tämän vanhojen markkoja. Joku oli säästänyt pahamäen varalle, että joskus tuo Jurassic Parkki on vielä laivalla 2000-luvulle. 2020-luvulla. Oispa vielä markkoi. Joo. Kyllä. Niin. Sun piti käydä sitten. Se oli niinku 1 euro vastaa yhtä markkaa. Joo. Joo, minkälaisia muistoja valopyssyajoista tai peleistä? Onko teillä mitään? Mulla oli, mä sain Nintendon joskus joululahjaksi ja sit on kuva, kun mä pussaan sitä laatikkoa. Sen tuli mukana chapperit, sitten oli se tai se kasetti, missä oli Super Mario Bros. Ja Duck Hunt. Olis kielari? Varmasti, koska en mä tiennyt, että semmoinen on olemassa. Aha, aivan. Ranskalainen suudelma laatikolle. Mä olin varmaan 6 tai 7, kun mä sain Nintendon, ja mä olin aivan vittuun, anteeksi, kielenkäyttöni en pyydä, anteeksi, siis fiilareissa siitä. Ja mä pelasin sitä aivan järkyttävän paljon. Chapper oli se pyssy, ja sitten kaveri oli joskus Super Nintendo, ja silloin oli se Super Nintendo, se valopyssy, tai se mikä valopyssy, oli valosinko. Oho. Ja sitä pelattiin. Joo, siis se oli sinko. Sitä pidettiin valosinko. Joo, siis se oli se valosinko. Jos kirjoitatte Googlen SNES Bazooka, varmaan löytyy. Mä muistan nähden. Mä en ole nimittäin itse mitenkään Nintendo-ihmisiä, mutta sit mä siis pelasin Nintendolla ala-asteella, kaveri sai Nintendon, niin sitten mä muistan, kun se halusi pelata Super Mariota, ja mä olisin halunnut pelata Duck Huntia. Ja sit mä oon pänni, että miksei voida Duck Huntia pelkästään pelata, koska on hieno. Terveisiä Mikolle sinne jonnekin, jos kuuntelet, en tiedä. Totta kai hän kuuntelee, kun sä linkkaat tänne ja kerrot, että kyllä varmaan, joo, toivottavasti. Joo, Duck Hunt oli hieno peli. Oli. Joo. Ja mä en kanssa saanut koskaan oikein sitä pelata, kun sitä ei
munkaan kaverit on Nintendo oli, niin halunnut jostain syystä, että Super Mario sitten jostain syystä. Me ei oltu Christian silloin vielä tavattu, katon niin, niin olisit päässyt ei. Meille pelaamaan sitä. Mm-hmm. Mä pelasin Duck Huntia, siis oli se, siinä Duck Huntissa oli myöskin, siellä oli se kiekon ammunta. Niin sitäkin, olikin joo. Mä pelasin ehkä jopa sitä kiekon ammuntaa joskus vähän enemmänkin. Joo. Ammattitasolla, e-urheilijana. Joo, miljoonia. Joo. Markkoi. Miljardeja. Niin, markkoja. Joo. Valopyssyjen jälkeen tulikin sitten noin Wolfensteinit, Doomit, Quakeit ja Duke Nukem 3D. Joo. Mä muistan vuonna 1997, kun me vedettiin kaikki Vaisaaren yläasteen ATK-luokan, kaikkiin noihin koneisiin asennettiin Duke Nukem 3D ja kaikki ATK-tunnit, niin ensin tehdään mahdollisimman nopeasti kaikki ne annetut Excel-tehtävät ja sen jälkeen Duke Nukemiin loppupäivä. Meillä oli ysillä, ei kun siis yläasteella Vaisaaressa, meillä oli semmoinen, muista kuka se ATK-opettaja, niin se oli silleen, että kun me mentiin sen luokkaan, niin se oli 5 minuuttia ensin hiljaa ja kaikki oli, mitä tehdään, ja sitten se vaan sanoi kaikille, että no niin, siellä on kuokeservu pystyssä. Sitten ei muuta kuin servulle vaan ja pelaamaan, ja opettaja oli siellä admininä. Oho. Ja pyörittiin sitä kuokeservua. Me palattiin kuokeissa. Aika siistiä. No. Joo, mä muistan ton opettajan kyllä. Joo. Mä ollaan jäätty siis sama. Terveisiä vaan sinne Vaisaaren yläasteelle Raisi. Joo. Eiköhän pelaa vieläkin kuokea siellä. Varmasti pelaa. Todennäköisesti, joo. Mä muuten tuossa Kristall sanoi tuosta Duke Nukemista, niin, niin siis siitä on syöpynyt aivoihin ikuisiksi ajoksi pelihistorian hirvittävin ääni, mitä on ikinä olemassa. Siis mun mielestäni oli pakko vääntää kaiuttimet aina pienemmälle. Tiedättekö, siinä Duke Nukemissa oli näitä tämmöisiä leijuvia keltaisia, mitä ne oli, jotain okta? Joo, ne piti semmoista kummitusääntä. Toisen bää, tämmöinen, siis kun niitä ampui. Se oli aivan hirvittävä ääni. Siis hirvittävämpi, mutta musta niin kun sitä ennen hirvittävin ehkä oli Doomissa näiden kakodemonien kuolina. Niin se oli ihan kauhean, joo. Se ääni vähän kertoo, että suolet oikeasti tulee ulos. Siis hitto, niin aivan hirvittävä. mutta siis tämä Duke Nukem, se oli jotain niin hirvittävää se ääni, että en ole sen jälkeen missään kuullut. Joo, ne oli niitä ihme leijuvia, niitä semmoisia. Semmoisia keltaisia, olisiko niissä jotain, mikä se oli? En mä muista. Joku semmoinen medusan näköinen hässäkkä, oli, joka meijui siellä. Vaan mä muistan, kun ne piti ihan törkeä, niin semmoista kuumottavaa ääntä just. Ja joo. me pelättiin sitä. Se oli se yksi kenttä semmoinen, kun siinä pitää sukeltaa heti siinä alussa järkyttävissä sammioja. Ja siellä oli niitä ja ne piti sitä ääntä. Ja se oli pelottava, kyllä. Oli. Se on siististi tehty Duke Nukem 3D, kun siinä oli 3D-nä ikään kuin ne taustat tai se pelialue. Level design oli 3D-tä, mutta sitten kaikki se hahmo on 2D-tä. Kyllä. Ja se oli tosi siisti näköistä, koska ne oli paljon enemmän pikseleitä, oli VGA-grafiikka jo käytössä, niin se oli hyvän näköistä, miten niinku se käsi näyttää hyvältä, ase näyttää hyvältä ja hahmot näyttää hyvältä. Siinä oli myös niinku strippareita ja poliisit oli sikoja ja veri lentää ja siihen pystyi tekemään mitään vaan käymään kusella. Siinä oli kenttäeditori. Myöskin me tehtiin kenttiä ja se oli semmoista niin kuin periaatteessa pelkkää koodin pätkää, missä oli pieni semmoinen UI sitten jossain, että pääsi näkemään niitä. Juman kautta, sitä peliä ollaan kyllä koluttu. Eikö Duke ollut sillä tavalla, että Doom esimerkiksi, niin siellä oli tämmöistä niin kuin feikki 3D-tä. Mutta sitten Duke Nukem, se paransi sitä, siinä oli joku parempi engine, että se oli jotain 2,5D, että siis sekään ei ollut oikeata 3D:tä. Mun mielestä siinäkään ei pystynyt, siis pystyi hiukan katselemaan ylös ja alas, mutta kyllä se oli ihan. Se oli 3D, joo, mutta siinä oli just 2D, että joo, oli se teksturoitu. Puhuttiin sprite-hahmoista, niin ne oli ainoastaan niin kuin 2D:nä, että sä et. Jos sä menet katsoa se sivulle, niin et sä näe mitään. Niin, joo. Se on sellainen plane, joka seuraa kameraa. Kyllä, se on aina samassa asennossa suhteessa kameraa. Tällainen pikku nippeli tietä Duke Nukem 3D-pelistä. Eli siinä pelissä oli mallinnettu, että jos sä menit johonkin joku vesialue, sä hyppäsit siihen veteen. Ja aina kun hyppäsit veteen, niin se teleporttasi sut eri paikkaan, ja mihin oli mallinnettu se vesialue, missä sukellat.
Sitten kun sä katsoit ylös, niin siellä on ehkä mallinnettu, niin, mutta ne oli tehty. Se oli, koska se, me tehtiin level editorilla siihen kenttiä, niin ne tehtiin aina ne vesijutut silleen, että ne piti teleportata semmoisen eri paikkaan, missä oli se vesisammio sitten. Että se näyttää saumattomalta, mutta se on oikeasti teleportti se vesi. Teille kaikille nippelitietoille ja Jonnelle, jotka ei tiedä mistään mitään. Sitten semmoinenkin nippelitieto, että kun Duke Nukemissahan ne hahmot oli just semmoisia niin 2D-laattoja tai papereita, jotka aina on siis suhteessa suoraan kameraa kohti, niin tämä tekniikkahan ei ole hävinnyt mihinkään nykypäivänä, vaan siis esimerkiksi kaikissa peleissä puiden lehdet, pensaat, kaikki kasvillisuus tehdään edelleen sillä samalla tekniikalla. Joo. Ja se johtuu siitä, että on paljon kevyempää tehdä tämmöinen yksi pleini, joka on kameraa kohti, kuin se, että sä mallintaisit jokaisen lehden ja puskan erikseen. Mikään pelikone ei jaksaisi pyörittää sitä grafiikkaa, niin sitten sen takia ne tehdään edelleen silleen. Mutta kun kaikki muu on ympärillä 3D tai kivet ja puun rungot ja kaikki, niin sä näytät ja sä huijaa katsojaa, että on vireää. Hyvin toimii. Joo. Edelleen. Kyllä. Sitten sellainenkin nippelitieto vielä. Tiedättekö, mikä heavy metal-yhtye on tehnyt Duke Nukem 3D:n tunnarista ihan tämmöisen oikean version? En tiedä. Megadeth. Perkele. Olin ehkä vähän haistelemassa, että saattaisi olla Megadeth. Megadeth, joo. Kun näitä on Megadeth ja Nine Inch Nails ja pyörin näissä videopeleissä aika. Nainisen hän teki Kuokeen biisit. Kuokeen, kyllä, joo. Kyllä. Joo. Ja sitten eikös toi Trent Reznorilla ole Reznor, joo. Tämän uuden, onko se uuden Doomin kanssa jotain, musan kanssa jotain tekemistä? Uuden Doomin iltapäivä. Siis tämän 2016, kun tämä tuli tämä. Niin, jos on aivan helvetin loistava track muuten. Se on. Se on ihan sairaan kova, kun se alkubiisi lähtee. Karvat nousee nyt jo pystyyn. Joo, voi olla, kyllä, musta tuntuu, että mä oon kyllä väärässä. Vedän tämän takaisin tämän äskeisen. Mä en ihan allekirjoita tuota Trent Reznoria tuohon uuteen, kun mun mielestä mä joskus sitä katoin. Mä näin semmoisen YouTube-videon, kun on E3-messuilla, se on se bändi soittamassa sitä. Ei siinä kyllä Trent Reznori näin missään, mutta että voisi olla jonkinlaisena. Rami Malek oli siellä. Niin, Rami Malekkina siellä sitten. Niin, se voi olla joo siellä, joo. Näistä tuli sitten suosittuja näistä FPS-räiskinöistä. Sitten Hollywood tietenkin näki rahansa oman, ja nythän näistä on tehty leffoja, sitten pelileffoja. Et ennen se meni toisinpäin. 80-luvulla ja 90-luvulla niin hyvistä leffoista tehtiin pelejä. Nyt se menee toisinpäin, että pelit on alkanut kääntymään leffoiksi pikkuhiljaa. Ja nyt tämä uusin lämmittely Doomista, Doom Annihilation, oliko se sen niminen? Joo. Traileri ainakin olemassa. Joo, hirvittävää paskaa näytti olevan traileri. Niin. Mitä mieltä trailerista? Mikä oli perseestä? Mikä onnistui, siis mikä epäonnistui? Se näytti niin kuin B-luokan elokuvalta, aivan B-luokan elokuvalta. Ohjaus on Tony Giglio, joka on hänen paras työnsä, Kiklion työnä vuonna 2005, Jason Stathamin, Ron Philippin ja Wesley Motherfucking Snipesin tärttämä Chaos. Se sai joku 6.5/10 IMDb:ssä. Aika hyvin. Hän on nyt ohjannut tämän Doom Annihilation, ja kyllä se traileri oli semmoinen, että voi vittu. Siinä trailerissa sanotaan, yksi asia, mikä sanotaan joka fucking trailerissa, siis joku action-leffa, aina pakko jonkun sanoa trailerissa, että what is going on? What the hell is going on? Niin tuossa on ihan sama. Eikö voi tehdä trailereja, jossa ei niin sanottaisi? I know what is going on. Joo. Varmaan kuvattu erikseen se kohtaus vielä. Hei, meidän pitää tehdä traileriin saada toi. Alienit, jotka kaikki. Hei, mä tiedän täsmälleen, mitä tapahtuu. Tää on Doom-pelistä. Nyt tuot tulee, joo, sieltä tulee. Noin. Satan. Oletteko te nähnyt yhtään hyvää pelistä tehtyä leffaa? Tuleeko mieleen? Hitman. Oliko se hyvä? Musta oli kauhean pettymys. Missä oli toi Timothy Olyphant. Mä tykkäsin siitä. Mä oon kattonut siitä monta kertaakin. Mä vaan jotenkin tykkään siitä. Mikäs olis? Muuta niin. Ei oikeastaan tuu. Mortal Super Kombat. Mario Bros. Elokuva. Mortal Kombat ainakin iski muuhun vuonna 96. Kaikki Uwe Bollin elokuva. Ei.
Eye of the Beholder. Voi vittu. Hän on mies paikallaan. Kyllä, Uwe Boll, Eye of the Beholder. Jumalauta, siinä on jo pahvisen taustassa. Se on Vietnam-leffa, toi Tunnel Rats. Mutta se on ihan asia erikseen sitten jo. Kyllä. Joo. Niin, Street Fighter-elokuva ainakin epäonnistui aivan helvetin pahasti. Mutta Mortal Kombat, okay. Niin se eka. Siitäkin on tehty useampi jatko-osa, niin ne on kaikki toinen toistaan paskempia. On. Siis se yksi Mortal Kombat, minkä mä nähnyt, mikä on Mortal Kombat Cell. Semmoinen elokuva. Mikä? Siinä Mortal just... Kombat? Niin se on Cell. Mortal Kombat. Kun sehän on alun perin Mortal Kombat on koolla. Niin se on Cell, se Mortal Kombat. Niin se on varmaan tätä samaa sarjaa kuin tämä American Battleship. Aikaisemmassakin podcastissa, että me ostettiin Kauhajoen RL:ltä 10 €, saatiin joku 8 leffaa, niin se oli siinä joukossa. Ja se on just semmoinen, että ne kaikki taustat oli semmoisia tai pahvilaatikoista, että ne heilu siellä kaikki luolan seinämät heilu, kun ne oli pahvilaatikoista. Se oli kauhea kokemus. Se on varmaan tämän saman tuotantoyhtiön kuin se, just se American Warship, tämä Battleship. On ihan sama sitten. Poja on vaan tehnyt leffa vähän. Joo, Goton tehti. Boja. Boja, niin, boja. Rauman boja, kyllä. Rauman boja. Komboja. Pojat tekivät Goton leffa. Kyllä, boja. Olin kuin Goton. Hei, Simo, sulla on tähän vanhaan pelikehityshommaan joku oma tämmöinen mystinen, synkkä historiakin, eikö on, vaan? Joo. Kerro joo, siitä. Kyllä mä voisin tässä kertoa näin. Paljasta koko kansalle. Joo. Siis mä kultaisella 90-luvulla niin tein grafiikkaa, muistaakseni taisi olla 3 peliin jopa. Oho, 90-luvulla? 90-luvulla, joo. Minkä ikäinen ihan, sä olet? Ihan siinä loppupuolella. Siis ikivanha. Mähän olin silloin lukio-iässä, katos. Aivan. Joo. Mutta Deluxe Paint 2:lla tein. Oi, mulla oli Deluxe Paint. Joo. Eikä loppunut värit kesken. Ei loppunut. Niitä oli siis jopa 10. Olihan siinä satoja. 255. Niin. Kaksi semmoista luolalentelyä, vähän niin kuin Outs-pelin tyyliin. Joo, Outs. Kaveri osasi ohjelmoida ja sitten kysyi, että tiesi, että mä oon hyvä piirtämään, että tuliko mä tekemään grafiikkaa. Ja sitten testattiin. Ja pelin nimi oli PP, siis hyvin mielikuvituksellisesti nimetty painovoimapeli PP. Se ykkösosa, me päästiin mikrobittileiden, mä olin kuukauden pelinä. Oi. Mutta mä muistan vielä, että grafiikkaa kehuttiin hiotuksi. Ai että. Mutta vähän väriseksi. Värin loppu. Et ollut käyttänyt kaikki 250 väriä. Joo, ei. Siis mulla oli silloin muuten se, puhuttiin tosta Alienista, mulla oli siis toi Giger-fanitus päällä silloin, että mä apinoin ihan surutta jotain Gigerin tämmöisiä koukeroita ja putkia ja lonkeroita ja tein niistä sieltä harmaansävyisiä seinämiä. Joo. Sitten PP2, siihen tehtiin liekiheitin tämmöiseen avaruusalukseen. Se tuli helvetin hienon näköinen. Mutta sitten niin tähän FPS:ään liittyen, niin sitten me tehtiin joku tämmöinen, mä en muista sen pelin nimeä, se oli niin hyvä. tehtiin Tuomio. Tehtiin tämmöinen Doom-klooni. Ja siihen mä tein jotain tämmöistä niin kuin seinätekstuureja ja lattia ja kattoakin tein. Ja sitten tämmöisen äijän niin kuin vihollisukkelin tein. Se oli tosi tylsän näköinen, sen mä kyllä muistan. Ja se oli sillä tavalla, että sitä ampunin sillä vatsa aukessa, siellä tuli jotain vihreitä mönjää, että siellä ei tullut verta sentään, mutta vähän tämmöinen Predator-henkinen eri. Siinä sitten oli. Mutta joo, tuli testattua ja sitten mut niitä PP:itä varmaan myytiin sitten jokunen kappale, ei nyt mitenkään montaa, mutta joitakin. Sulla on semmoinen 3-kerroksinen kivitalo jossain Kauniaisissa nyt sen pelin takia. Geimän saarilla. Suomen Geimän saarilla. Ahvenanmaan. Eli Gauniaisissa. Gauniainen. Ai mulla niitä rahoja ei koskaan ainakaan tullut, mutta hauska se oli niitä vääntää kyllä. Joo.
Mä väänsin tota ton Kimmun kanssa aina. Niin, siis se Doom boomi oli kyllä, se oli kyllä niin kova silloin tää räiskintäboomi, että tää oli pakko niin kuin, pakko päästä itse kokeilemaan sitä. Järkyttävän hauskaa se kyllä oli. Joo. Me väännettiin Kimmo Chaos Theory Kajanderin kanssa, joka ei tässäkään kästissä ole mukana. Niin tota, GTA 1 kokonaan uusiksi graafisesti. Mä parantelin tosi paljon kaikkia niitä vauriomallinnuksia, mitä autoihin tuli ja paljon niitä tekstuureja. Saanko te koodattu ne siihen peliin? Joo. Oli joku sellainen editori, mikä päästi käsiksi niihin tekstureihin ja mä pystyin muokkaamaan kaikki. Ja sitten tota, me tehtiin kaikki äänet suomeksi uusiksi. Oi, Kimmo sävelsi jotain biisejä sinne, parempia biisejä. Sitten, missä tämä peli on? Missä no, Kimmo joku kovalevy laukesi sitten, niin se hävisi kuin tuhka tuuleen. Voi että. Joo, sitten me tehtiin tota, me voidaan ottaa tästä ihan oma podcast-aihe, koska Kimmo muistaa varmaan paljon tarkemmin näitä yksityiskohtia. Mutta sitten toinen, mikä tehtiin, niin oli tämmöinen Rally Championship, rallipeli. Siihen me tehtiin kanssa kaikki kartaluku-asiat suomeksi uusiksi ja kaikki. Näitä tuli jonkun verran muokattu, mutta mulla oli semmoinen harrastus myös sitten, että aina tota, kävi yhden kaverin luona tekemässä noita animaatioita, tämmöisen DA, Deluxe animaationin kautta. Vitsi, ne oli hyviä, joo, ne sun animaatiot. Ne oli usko. Mä koitin joskus siitä tehdä sitä, että ei tällä voi tehdä mitään. Te teette helvetin pitkä se Batman-juttu, kun se tippuu vaan alas ja lässähtää sinne maahan. Ja kaikkia sitten se tohtori Sykerön. Joo, tohtori Sykerön pornoanimaatio. Kun se mällää siihen oveen, kun se lentää sen mälli silleen. Sitten kuulostaa nyt irstaalta, mutta se lentää niin kuin näyttää, että se olisi fysiikan mallinnus ja se räiskättää siihen seinään. Ja siis se oli loistava. Joo, sitten mä tein Salatut elämät TV-sarjaa, sitten mä tein kaksi jaksoa siitä, ja sekin muuttui sitten toisessa jaksossa pornoparodiaksi. Niin se oli kaikki, niin kuin, kaikki likainen teini-ikäisen kristianin mielikuvitus pääsi valloilleen. Ja, pienellä pikseligrafiikalla on tehty aivan uskomattoman hienoja. Joo, niitä on jossain DVD itse asiassa tallessa. Mä en tiedä, mä voisin julkaista ne internetti, jos ne vaan löytyy. Jos mä saan vaan jotenkin ne käännettyä tämmöiseen niin kuin nykyaikaiseen ATK-formaattiin, koska mulla ei ole levyasemaa tietokoneella tietenkään, niin se on se haaste, mutta eiköhän tuossa joku vanha Mäkki ole. Ja kaikille Jonnelle tiedoksi, levyasema, eli diskettiasema oli semmoinen vanha. Ei vaan siis CD, no itse asiassa DVD. Siis kaikille Jonnelle. No siis kaikille Jonnelle, eli DVD on semmoinen levy. Siis. Joo. Ja Jonnethan ne nykyään striimaa kaikki. Niinpä. Joo. Pitäisikö tässä kertoa myös se, että mikä oli CD-levy? Joo, kyllä, compact joo. Disc. Kerro compact, vaan. Compact disc. Ja DVD oli digital versatile disc. Joo, digitaalinen monikäyttölevy. Ei ollut digital videodisc. Ei. Vaikka se on digital videodisc. Sen piti olla alun perin, mutta sitten tuli digital versatile disc, joka on monikäyttö. Kyllä. Tiesittekö, että CD on myös Kongon demokraattisen tasavallan iso 3166 standardin mukainen lyhenne. Joo, tiesin. Totta kai tiesin. Tämä nyt on yleistieto. Tiedätkö te, mikä on mukaan Burkina Fason pääkaupunki? Tiedän. No. Ouangadonga, ennen kuin googlaat se. Joo, mennään hei kuuntelijakysymyksiin ja päätetään tämä kästi tähän pikkuhiljaa. Mutta aivan järjetön kuin sieltä. Joo, meillä on tullut siis tota, meillä on tullut taas kaksi kuuntelijakysymystä. Oho. Ja sitten meillä tuli meidän tietovisailu, Juhani Kakko tietävät, mutta muut ei tiedä, mikä se olikaan, en muista. Kakko jota tietää, tietävätkö muut? Niin, jota ei valitettavasti päästy tähän jaksoon nyt Juhani Kakon poissaolon vuoksi järjestämään. Parannemisia sinne neuvostoliittoon. Joten se tulee, se tulee ensi jaksossa. Ja sitten voi olla, että useampikin kysymys siinä, kuulijakysymyksiä. Lähettäkää niitä osoitteeseen juhani.kakko@respawn.fi. Mutta mennään näihin kuuntelijakysymyksiin, mitä nyt on tullut. Meidän Instagramissa luki, että nämä luetaan trailer-ääneen, mutta koska nyt mä oon tämmöisessä kuumetaudissa, mun ääni on ihan jotenkin loppu, niin mä en välttämättä saa sellaista. Mä voin lukea saatana äänellä. No lue sä, onko sulla ne kysymykset? Näetkö sä ne kysymykset? Ei ole kysymyksiä. No niin, Instagramissa. Tekee vaikeammaksi tämä homma. No, mutta Mr. Shuttle Funk on kysynyt, että minkälaiset odotukset on tulevaa Avengers Endgame-elokuvaa kohtaan? Hype ylimillään vai vaimea me? No, mitä? Ylihypeä,
yli top of the world hype överi on kyllä. On kyllä. Mä oon tykännyt noista Avengers-leffoista niin törkeästi, ja mä tykkäsin tästä Infinity Warista ihan törkeästi, ja mä tulen varmasti tykkäämään Endgameista ihan törkeästi, koska ne trailerit on jo ihan törkeästi, mua sanonut ihan niin kuin törkeästi, vähän niin kuin ihottumaan tästä asiasta. Marvelhan myönsi, että Avengers Endgame-trailerit kusettaa katsojaa, eli ei näytetä. Hyvä. Mistä oikeasti on kyse? Se onkin hyvä. Hyvä. Se on helvetin hyvä, kun nykyään kun tulee 2,5 minuutin traileri, jaha, leffa oli tässä, ei tarvitse katsoa. Mm. Onko Simol Marvel-hype? Ei ole kyllä minkään näköinen Marvel-hype, mutta sanotaan, että puhtain mielinkirkkain otsin voin katsoa, mutta ei ole kyllä minkäännäköisiä odotuksia. Mulla ei hirveästi ole. Myönnän, ei hirveästi ole näihin Marvel-leffoihin kosketuspintaa. Joo. En ole oikein koskaan jostain syystä hurahtanut niihin. En tiedä miksi. Mm. Mutta ehkä vielä joskus, jonain päivänä kenties. Niin, niitähän on joku parikymmentä vai mitä niitä on. Niin. Riittääkö? Sitä universumia on niin kuin hirveän laaja, mutta mä oon aina tykännyt niistä, koska ne on, mä katson periaatteessa ne leffat visuaalisen karkin takia. Ne on niin hienosti tehty ja niissä on hyvä huumori. Mä niin onkin, siis se huumori on yllättävän hyvä. Se on se yksi suurin suola niissä, Joo. Se huumori. Se on ne on hienosti tehty ja uskomattoman, mitä tietokone voi tehdä. Mutta kyllä jonkun verran siis toi näistä supersankareista, niin tuo Logan oli kyllä erittäin hieno kokemus. Parisen vuotta sitten. Kyllä. Joo, vitun raaka. Se tuli tsekattua. Niin oli. Tosi raaka ja yllättävä. Professori X kiroilee. Joo, sehän oli ihan tämmöinen seniili. Niin oli. Fuck you, ukko. Joo. Kyllä. Todella hämmentävä elokuva. Et jos niinku ton tyyppistä sisältöä alkaa tulla näihin, näihin supersankarileffoihin. Kyllä, tulee vaan siitä totutusta. Joo. Totutusta räimeestä, niin olen valmis katsomaan. Synkempää versiota noista, niin aina toimii kyllä. Joo, tämä ehkä kokeilemampaakin. Niin, joo, kyllä. Ne oli Foxin alla noi X-Men-saakan jutut. Nyt ne on Disneyn alla. Niin. Se eilen vai edellispäivänä tätä nauhoitettaisiin? Joo. Tapahtui lopullinen kauppa ja nyt Disney omistaa ne. Mutta Disney on ilmoittanut myös, että kaikki Fox-brändin alla olevat saa jatkaa. Ja niitä ei haluta sekoittaa Disney-brändiin. Esimerkiksi Deadpoolit ja kaikki ne Loganit, ne saa olla yhtä väkivaltaisia kuin ne onkin ja jatkossakin saa tehdä, että niihin ei sotkenuta. Disney-brändi on Disney-brändi ja Fox saa mennä omaa linjaansa. Aivan, rahat tulee vaan Disneyn valtin taskuun, valtikkaan. Mm-hmm. Joo, mulle Endgamein kohtaan nyt vielä hype, koska mä en ole vielä nähnyt sitä edellistä Infinity Waria. Mä oon kyllä nähnyt näitä välipaloja, mitä sitten on ollut, mutta Black Panther on vielä näkemättä ja sitten Infinity War, niin sitten mä en vielä ole valmis siirtymään kohti Endgamea. Joo, se on se Infinity War on kyllä. Mä oon sitä mieltä, että se on mun mielestä paras Avengers-leffa, mitä on koskaan Joo, musta se eka Avengers oli vitun tylsä. Se olikin vähän tylsä, mutta nämä on pirun kovia. Joo. Age of Ultronit kaikki, ne on hito hyviä. Niin. Nyt on hyviä. Kato ne saatana. Joo. Sitten seuraava kysymys kuuluu täältä. Pussihukka on laittanut, että mikä on kaikkien aikojen paras romanttinen komedia ja miksi? Mikä ja miksi? Haluatko Simo vastata tähän ensin? Niin romanttinen komedia. Onko niitä? Kyllä niitä varmaan on. Mä ajattelin, että se olisi niin kuin ihan romanttista elokuvaa haettu, niin ehkä tunteellista draamaa, niin sitten mä olisin sanonut ehdottomasti Hiljaiset sillat. Mm-hmm. Nyt tuli Hiljaista, mutta kyllä tässähän on juuri tämä vanha viirunama, eli Clint Eastwood. Erittäin vanha kurttufeissi. Erittäin hieno, mutta sitten romanttinen komedia, niin Totas. Mitäs mä tähän nyt keksisin? Eikö mä voin sanoa kysymys? Joo, mä voin sanoa. Mulla on tässä valmiina. Mulla on Prinssille kans. Morsian 1988.
Eddie Murphy, ensimmäinen leffa. Going to America. Katoin sen leffan taas pari viikkoa sitten muuten. Joo, ensimmäinen leffa, jossa Eddie Murphy esitti useita hahmoja. Joo. Siitähän tuli sitten Murphyn tavaramerkki, mutta siinä on semmoinen kohtaus, missä se esittää montaa eri hahmoa. Joo, se on parturi. Parturia esittää ja sitten se on esittää siellä parturissa sitten toista ja sitten se on se yksi myyjä siinä ja se tekee monta. Joo. Siinähän on tämmöinen tarina, että se on afrikkalainen tällaisen kuvitteellisen Zamunda maan prinssi. Ja sitten se leffan lopputeksti on laitettu sinne easter eggi, että yhteistyössä on Zamadun Film Commission. Joo, Zamandu Film Commission. Niin, eli siinä kiitellään sitä kuvitteellisen maan elokuvakomissiota. Mikä Jusku sulla on sitten siellä listassa? Vai löysitkö sä Simo sieltä jo mielen? Mä olen tässä siis miettimään, että mun on tämmöinen hirveän monimutkainen ajatusvyyhti, mitä mä yritän tässä purkaa, että mitä käsitetään romanttisella komedialla, että voiko siinä olla actionia? Mä mietin, että Koska Terminator 2. Semmoinen Terminator 2. Brain dead. Joo. Ei kun sellainen, tiedättekö, kun toi vihreän timantin metsästys. Joo, se oli Michael Douglas, Kathleen Turner, ja se oli tota, niin, mä olin aivan rakastunut tähän Kathleen Turneriin joskus. Ja sit tota, siinähän on niinku aivan täydellinen sekoitus, on romantiikkaa, seikkailua. Actionia. Ah, kyllä. Ja se on niin kuin Indiana Jones, mutta niin. Eri ja ajassa. Aivan mahtavat hahmot, tämmöiset oikein karikatyyrimäiset pääosan esittää. Sitten se on Danny DeVito aivan loistavassa vedossa. Joo. Pitääpä katsoa, se on hyvä seikkailu elokuva. Tulee heti Neilin jalokivit. Se oli se jatko-osa. Ja sitten hän teki samalla porukalla vielä kolmannen joku tota, Ruusujen sota. Ruusun aika. Joo, mä olen nähnyt sen, ne on siellä yhdessä talossa, siinä on myös Michael Douglas. Joo, mutta eihän siinä ollut mitään, se oli semmoinen jotenkin, ei se mikään seikkailu enää ollut. Ei, kun ne asuu siinä yhdessä talossa, ne koittaa vähän niin kuin tappaa toisiaan, se mies ja se vaimo. Ne on niin vihaniin toisiaan, se on semmoinen ruusujen sota, ne koittaa aina niin kuin hämärästi. Muistan siinä, että loppuu johonkin iso kattokruunun romahtaa, blä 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 blä. Mutta se ei ole mikään seikkailu. Mun mielestä, en ole ihan varma, mutta jos tota, joku kuuntelija tietää, niin laittakaa postikortti osoitteeseen. Mutta minä lukitsen vihreän timantin metsästyksen, jos vaan se sopii tähän kategoriaan. Se sopii oikein hyvin. Mitäs just? Mulla on tämmöinen elokuva kuin Tahraton mieli, eli Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Jim Carrey ja Kate Winslet. Oiva valinta. Erittäin. Mä mietin tätä pitkään. Mä olin pitkään aikaa, Notting Hill, kun mä tykkään siitäkin ihan törkeästi. Mä tykkään sitä... Hugh Grantista, niin tosi paljon. Jostain kumisusta. Se on mun kaveri. Hugh, mene takaisin sänkyyn. Nyt, hei, päätyy nyt. Pois sieltä, vittu, kun ne tulee tuota Kaikerin kanssa. Hei, Kaiker kanssa. Noniin, Tahraton mieli. Aivan loistava elokuva. Jim Carreyn, tämmöinen vakava henkinen... puoli komedien aivan loistava elokuva. Eli siinä on niin kuin tämmöinen pariskunta, joka on tavannut toisensa, ovat rakastuneet ja heillä on ollut hirveän riitansa suhde. Sitten ne on mennyt semmoiseen tutkimukseen, missä niiden muistista on poistettu se toinen. Että ne ei enää muista toisia. Sitten tapaa uudestaan ja sitten ne rakastuu uudestaan. Ja sitten ne niin kuin... löytää sen kaiken uudestaan. Ja siis se on semmoinen tosi niin kuin tosi hämärä elokuva. Ja siis se on yksi parhaita elokuvia, mitä mä oon koskaan itse asiassa nähnyt. Noniin. Mä rakastan Jim Carreykin muuten, niin tää oli hyvä. Romanttisessa mielessä. Tahraton mieli. Joo. No mut hei, rakkaat Respawnin podcastin kuulijat, on jälleen aika valaa tämä jakso betoniin ja heittää se boosterikyydistä mereen. Yes. Muistakaa jatkossakin laittaa meille palautetta ja kysymyksiä, niin me sitten lueskellaan niitä täällä toisillemme romanttisesti takkatuli DVD:n ääressä, kun ulkona on kylmä, pimeä ja sataa räntää terassilla kesän jäljellä olevaan rinkkilasiin. Onkeroon. Kastain samalla pumpulitäytteiset istuinsuojat. Kuullaan ihmiset ensi jaksossa. Siihen saakka sayonara. Pau. Hei hei.